Tervetuloa läsnäolijat ja sitten kaikki siellä linjojen päässä tähän tapaturmavakuutuskeskuksen tutkimustoiminnan kevät-semi- tai webinaariin hybridimallina nytten. Ja tosiaan sanomattakin selvää, että TVK on yksi keskeisiä toimintoja on tiedon tuottaminen ja tiedolla vaikuttaminen se strategia mukaan. Ja tietysti liittyy siihen ytimeen ja suurimmassa määrin. Meidän tutkimustoiminnasta sen verran, että meidän tutkimustoiminta pitkälti on keskittynyt toistaiseksi työturvallisuusaiheisiin. Sen lisäksi, että tietysti aktuaariset tutkimukset on sitten jo pitkät perinteet. Me teetätetään aika paljon tutkimuksia nykyisellään ulkopuolisilla ja kyse tällä kertaa kahdesta sellaista tutkimuksesta, jota me ei olla tilaamassa, mutta joissa molemmissa on selkeä liittymäpinta tänne meidänkin työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen kehittämiseen ja toimeenpanoon. Kohta varmasti nähdään, minkälaisia ne liittymäpinnat ovat. Ja sikälikin on erittäin kiinnostavaa kuulla tällaisia tuoreita tutkimuksia hieman tämän meidän ytimen ulkopuolella, koska se on yleensä aina omiaan avaamaan myöskin ajatuksia ja polkuja sinne, että mitä ehkä meidänkin olisi syytä tutkia ja tehdä enemmän täällä meidän puolella. Tuossa jo toi etukäteen tiedossa on ohjelma. Eli me kuullaan tänään kaksi erillistä tutkimusesitelmää. Meillä on aloittaa tuossa kauppatieteiden tohtori ja yliopistolehtori Arno Ahteensivu Tampereen yliopistosta. Esittelee lyhyesti hänen väitöstutkimuksensa, joka hyväksyttiin Tampereen yliopistossa 3. päivä joulukuuta viime vuonna 2021. Hyvin tuoreesta väitöstutkimuksesta on kyse. Alkoholin merkitys myötävaikutustekijänä vakuutuskorvausten määräytymisessä. Sitten meillä on sen jälkeen varattu hyvin aikaa keskustelulle, 15 minuuttia, ja sitten pieni tauko. Ja sitten jatketaan filosofian tohtori, tilastotieteilijä Arto Luoman esityksellä tämmöinen tutkimus kuin vakaviin liikenneonnettomuuksiin vaikuttavia taustatekijöitä. Tämä on niin tuore tutkimus, joka on siis tehty Otin kanssa ja onnettomuustietoinstituutin kanssa yhteistyössä ja heidän työtävaikutuksellaan, voisi jopa sanoa ilmeisesti tilauksesta. Niin tuore tutkimus, että me ei voida vielä valitettavasti edes toimittaa teille siihen liittyvää materiaalia. Eli julkaisu on sillä lailla vaiheessa, että tuo Oti, juuri kuulin aamulla, että Oti on tekemässä siitä julkaisun ja tulee varmaan lähiaikoina sitten julki ja sitten pääsette sen tiedon lähteille. Ja sitten samoin nämä diat, joita Arto esittää, niin sitten tuossa myöhemmin niidenkin kanssa on vähän niin, että kun tästä on tekeillä parikin tämmöistä tieteellistä julkaisua, mitä mielellään nyt lähdettäisiin sitten vielä jakamaan. Toki diat näette tuossa esityksen aikana. Molempia tutkimuksia tuossa esittelen hieman tarkemmin alkuun. Ennen kuin aloitetaan ja tosiaan sitten tosiaan toi Kalle Parkkari vaan pitää kommentin heti tuon Arton esityksen jälkeen. Sitten on keskustelua tuo Luoman esityksestä myöskin se 10 minuuttia Kallen kommenttipuheenvuoron jälkeen ja sitten vedetään asioita hieman yhteen ja tarkoitus olisi päättää viimeistään tuossa 14.45. Muutama semmoinen käytännöllinen asia, eli me tallennetaan tämä tilaisuus ja tekstitetään tämä tilaisuus suoraan tuolla Teamsin tekstitystoiminnolla. Ja tämä ihan siksi, että meidän täytyy noudattaa näitä saavutettavuuslainsäädännön vaatimuksia ja näin ollen me pystytään tämä sitten myöskin antamaan julkisesti käyttöön tämä tallenne. Eli tämä tullaan viemään muutaman päivän sisällä tämän tilaisuuden jälkeen sinne
tilaisuuden omalle nettisivulle, josta se on sitten katsottavissa 2 viikkoa sen jälkeen. Niin se tiedoksi nyt sitten kaikille. Ja sitten tulee, toivottavasti tulee nämä esitykset herättämään keskustelua, mielipiteitä, puheenvuoroja, että esittää, niin niitä toivotaan, mutta toivotaan myöskin niin, että et esitysten aikana ei mielellään keskeytettäisi puheenvuoroja, vaan pistäkää vaikka chattikenttään tai nostakaa sitä virtuaalista kättä, niin käydään ne kysymykset ja keskustelua sitten niillä varatuilla aikaikkunoissa tuolla ohjelman kohdalla. Mutta pidemmittä puheitta esittelen tässä nyt tuon ensimmäisen puheen. Niin, ei vielä, vaan tosiaan noin palautetta ja ideoita tästä, että palautetta tilaisuudesta ja ylipäätänsä ideoita, että jos herättää ajatuksia nämä esitykset, niin ne on tervetulleita kaikki. Ja tuossa on QR-koodin kautta pääset suoraan lomakkeelle, jossa ajatuksia ja mielipiteitä. Ja toi alhaalla oleva linkki johtaa samaan lomakkeeseen, ja se on nyt siellä chattikentässä myöskin suoraan kopioitavissa. Pitkin tilaisuutta voitte tietysti täydentää sinne omia ajatuksianne. Ja siellä on tosiaan myöskin sitten vapaa-sanakenttä, niin kuin esimerkiksi tulevia tutkimusta. Sitä varten siellä sitten tilaa. Mennään tähän ensimmäiseen alustukseen, eli tosiaan tohtori Ahteen sivu kertoo väitöskirjasta, ja tosiaan suoraan kopioituna sieltä väitöskirjan alusta otin tuohon tuon päätavoitteen, eli tarkoituksena oli tutkia, kuinka alkoholin osuus vahinkotapahtuman syntyy, vaikuttaa lopulliseen korvauspäätöksen sisältöön ja vakuutuskorvauksen määrään, tai se vielä jatkoi niin eri vakuutuslajeissa, useita vakuutuslajeja tarkasteltuja. Tarkemmat tutkimuskysymykset oli sitten niin, että Arno tässä kohta kertoo havainnostaan, että minkälaisia ongelmia siinä myötävaikutuksen määrittämisessä, kausaliteetin määrittämisessä eri lajeissa on ollut, ja tätä niin kuin juridista käsittelyä, minkälaisia havaintoja sieltä sitten väitöstyön aikana tehtiin, ja sitten myöskin tämä vakuutuslajien välisiä eroja, millä lailla poikkeaa yksityisvakuutus ja sitten sosiaaliturvan piiriin kuuluva, joita tapahtuu ammattitautivakuutuksella näin sinne. No, keskusteltiin ennen tätä, tai tilaisuutta valmisteltiin, että mistä me nyt erityisesti oltaisiin kiinnostuneita, niin tietenkin esitettiin toiveet, että jos Arno voisi erityisesti nyt sitten fokusoitua näihin työtapaturmakeisseihin, joita siellä tutkimuksensa aikana. Että mitä erityistä ne on nyt sitten, niistä on sanottavaa tämän tutkimuksen perusteella, kun laajasti asioita läpi käyty. Ja minkälaisia erityispiirteitä niissä on sit suhteessa muihin vakuutuslajeihin. Ja nyt sitten tietysti se niinku, tämmönen oikein ydinkysymys meillä aina niinku, vakuutuslajia kehittävänä ja tutkivana tahona on se, että miten niinku, tätä meidän työtapaturman vakuutusjärjestelmää ja erityisesti sit, kun korvauksesta on kyse, niin korvausperusteita ja käytäntöjä tulisi ihan näkemyksen mukaan kehittää tämän tutkimuksen johtopäätösten perusteella. Ja sitten se, että hyvä tutkimus aina päättyy siihen, että kerrotaan niin ajatukset tarpeellisista jatkotutkimuksista, myöskin se, että mitä olisi tarpeen tutkia mukaan, ehkä sitten tutkia vielä lisää ja tarvitaanko sellaisia uusia ituja sen jatkotutkimuksia generoidessamme. Nyt voitaisiin mennä sitten itse päivän agendalle, ja Arno, ole hyvä, kutu on sinun, eli voit. Selvä, kiitoksia. Jatkaa. Joo, kiitos Mika, ja oikein hyvää keskipäivää kaikille, ja niin tästä se sitten lähti. Jep, se toivottavasti näkyy siellä. Tosiaan siis siinä on toi väitöskirjan nimi, mutta jos mä sanon pari sanaa nyt itsestäni, eli niin mikä tuossa esittelikin, niin mä oon siis Tampereen yliopistossa
vakuutuksen ja riskienhallinnan opintosuunnassa toiminut yli 20 vuotta niin kuin lehtorin hommissa, ja tuommoista niin kuin omaa osaamisaluetta on ollut erityisesti niin kuin toi yrityksen riskienhallinta, riskin ja epävarmuuden käsite, ja sit toisaalta nämä niin kuin vakuutuksiin liittyvät peruskysymykset, riskin vakuutuskelpoisuus, vastuun valinta, millä tavalla vakuutusyhtiöt valitsee niitä riskejä, mitä he haluaa vakuuttaa, ja toisaalta niin kuin asiakasvalintaa. Viime aikoina on korostunut tietysti toi hyvä vakuutustapa. Mä oon ehkä itse enemmän niin kuin keskittynyt vapaaehtoisiin vakuutuksiin, ja siellä erityisesti niin kuin vakuutusehtojen ja vakuutussopimuslain välisen suhteen tarkasteluun, että monestihan ajatellaan, että vapaaehtoisissa vakuutuksissa niin vakuutusyhtiöt määrää, mitä tapahtuu, eli kirjoittaa vakuutusehdot ja soveltaa niitä, mutta totuus on vähän toinen, niin kuin tässä mun väitöskirjassakin huomattiin, niin niille vakuutusehdoille tulee tulkita sitten kuitenkin aika vahvasti sieltä vakuutussopimuslaista, että mikä on törkeä huolimattomuus ja niin poispäin. Ja tosiaan tuo riskienhallinta, yritysten riskienhallinta on myös minun opetusalani ja kiinnostanut minä paljon. Ja niin kuin sanotaan nyt viitisen vuotta, niin olen erityisesti kiinnittänyt huomiota ja kirjoittanut yhden semmoisen artikkelinkin tuohon meidän kirjaan niin kuin maineriskeistä, että mä olen maineriskeihin ja sen maineriskin olemukseen perehtynyt ja vähän niin kuin siihen käytännön vaikutuksiin niin kuin yrityksiin, että muistaakseni 2018 se artikkeli, missä vähän seurasin, silloin oli tapetilla Volkswagenin päästöhuijaus ja Nokia-renkaiden toi testirengasvilppi ja niitä analysoin, niiden vaikutuksia ja sitten tätä maineriskejä niin kuin muutenkin, että ne nyt on tämmöistä opetusalaa olleet. Mutta jos mennään sitten tähän päivän tekstiin, niin tuossa tosiaan on tuo väitöskirjan nimi, ja siinähän niin kuin ideana oli se, että pureuduttiin tämmöiseen vakuutusten, sanoisiko nyt moment of truth -tilanteeseen, eli että mitä se vakuutus sitten korvaa. Toisaalta voidaan sitten ajatella, että mikä on ollut se vakuutus, mullakin oli monia vakuutuslajeja, niin mikä on sen vakuutusjärjestelmän tarkoitus niin kuin vakuutuskorvaus mielessä, mitä sen tulee korvata ja mitä sitten taas toisaalta ei tule korvata. Ja vakuutuksissahan semmoinen yksi aspekti, mikä mun mielestä aika usein ehkä unohtuu, varsinkin tuo vapaaehtoisella puolella, on se, että kysymyshän on niin kuin sopimuksellisesta korvaamisesta. Eli on vakuutussopimus, missä on etukäteen sovittu, mitä korvataan, ja silloin tietysti niin kuin varsinkin niin kuin yksityishenkilöpuolella, niin voi olla sitten monenlaisia odotuksia sille vakuutukselle, ei ehkä ole perehdytty siihen vakuutukseen, ja sitten voi tulla sitten yllätyksiä, että jos jotain ei korvatakaan, mutta nämä perustuu sopimukseen, ja se on niin kuin radikaali ero siihen, että esimerkiksi niin kuin vahingonkorvaukseen, että sitten mennään niin kuin vahingonkorvausjuridiikan puolelle, että mitä silloin korvataan, niin silloin on se täyden korvauksen periaate ja niin poispäin. No sitten lakisääteiset vakuutukset on sitten tietysti hiukan oma lukunsa, koska sitten kyseisessä laissa on sitten aina määritelty, että mitä korvataan ja millä periaatteella, mutta sitten sielläkin aina, niin kuin laissa yleensäkin, niin tulee sitten aina sitä tulkintaa, että mitenkä jotakin kohtaa sitten sovelletaan, vaikkapa nyt sitten tätä alkoholia sitten, jos se on osallisena siihen vahinkoon. Tässä oli niinku tavallaan tämmöisiä niinku peruslähtökohtia tälle mun väitöskirjalle. Ja semmoisena alkuinnoittajana tässä oli tuommoinen korkeimman oikeuden jo kauan sitten tekemä merkittävä päätös, jossa tapahtui tämmöinen radikaali muutos liikennevakuutuksesta, että kun aiemmin ei ollut tarvinnut maksaa kenellekään rattijuopolle tai hänen kuljettajan tai hänen kyydissään olevan matkustajille henkilövahinkokorvauksia, niin nyt se sitten muutettiin kertalaakista
lähtien niin kuin Euroopan yhteisöjen tuomioistuimen asiasta antamaan ennakkoratkaisuun ja korkein oikeus sitten alkoi soveltaa tätä sitten, että näille matkustajille pitää maksaa korvaus, vaikka ne on niin kuin olleet tietoisia, että se kuljettaja on juovuksissa. Ja tässä korkeimman oikeuden päätöksessä nämä perustelut oli sen luonteisia, että kun tosiaan aiemmin oli se, että jos meni rattijuopon kyytiin, tiesi tai olisi tullut tietää, että hän on nauttinut alkoholia, niin ei saanut korvauksia henkilövahingoista. Niin nyt tämä sitten muuttuu, ja kaikista huonoimpaan asemaan tässä nyt jää sitten se törkeä rattijuoppokuski, että hän ei saa kuitenkaan korvauksia, mutta ne matkustajat saa. Ja korkeimman oikeuden, siis tämän EU-yhteisöjen tuomioistuimen ennakkoratkaisun perusteella sitten perusteli nämä tällä vähän jännästi, että jos luen suoraan tästä kyseisestä korkeimman oikeuden päätöksestä, että korkein oikeus katsoi, että vallinneissa olosuhteissa pelkästään se, että vahinkoa kärsineet olivat vapaaehtoisesti olleet autossa tietoisena kuljettajan humalatilasta ja että he olivat näin menetellessään hyväksyneet kuljettajan humalatilan johdosta kasvaneen onnettomuusriskin. Eli todettiin, että se onnettomuusriski oli kasvanut, ei merkinnyt sellaista itsellä aiheutettua vahinkoa, jonka johdosta heidän oikeuttaan korvaukseen henkilövahingoista olisi voitu rajoittaa. Eli hyvin tämmöinen niin kuin radikaali muutos, ja tämä sitten herätti sitten oman mielenkiinnon, että mitenkähän nämä asiat menee sitten niin kuin muissa vakuutuslajeissa. Että tässähän voidaan ajatella tämmöisiä filosofisiakin lähtökohtia, että ja vaikka tästä yksittäisessäkin tapauksessa, että sehän on monesti ehkä vähän sattumanvarasta, kuka sitä autoa jostain porukasta lähtee ajaan, ja sitten hän ottaa kuitenkin sen kaikkein isoimman riskin, eli ei saa niistä henkilövahingoistaan korvausta, sitten matkustajat kuitenkin saa. Ja matkustajat on mun mielestä kuitenkin jotenkin osallisia siinä, ainakin noin niin kuin moraalisesti, että he ei ole estäneet esimerkiksi tätä yhtä henkilöä sitten kuljettamasta sitä autoa ja niin poispäin. Eli tämä on tämmöinen aika radikaali niin kuin tulkinta, ja tämähän on niin kuin käytännössä johtanut siihen, että ne matkustajat kyllä nykyään saa aina oikeastaan pääsääntöisesti korvauksen, että mitä jossain lain tulkinnoissa selitettiin, niin ainoa tilanne, että tämmöisen rattijuopon kyytyin mennyt ei saisi korvausta, olisi, että hän jotenkin aktiivisesti osallistuisi sen vahingon syntyyn, eli tarttuisi vaikka rattiin tai jotain tämän tyyppistä, ja olisi niin kuin tämmöinen tuottamuksellinen asia siinä sitten kysymyksessä. Eli tämä oli se, niin se innotus tässä, ja tässä kävi sitten sillä tavalla, lyhyesti tästä vielä tästä väikkäristä, että tämä lähti tästä liikennevakuutuksesta, sitten mä halusin ottaa näitä muita vapaaehtoisia vakuutuksia ja sitten lakisääteisen tapaturmavakuutuksen mukaan. Sitten tämä sillä tavalla vielä noin niin kuin tutkimuksellisesti laajeni, että sitten tässä tuli otettavaksi huomioon myös tämmöiset niin kuin suoraan alkoholin käytöstä aiheutuneet vahingot, eli siis sairastumiset, myrkytystilat tai jopa kuolema alkoholimyrkytykseen ja niin poispäin. Ja vapaaehtoisella puolella tuli sitten vielä tämmöinen tilanne, erityistilanne sitten niin kuin siitä vakuutussopimuksen solmimishetkestä, että jos oli ottanut jonkun tämmöisen henkilövakuutuksen ja oli sitten salannut esimerkiksi niin kuin tiedon siitä, että hänellä oli alkoholisairaus, niin sitten oliko se vakuutus ollut voimassa vai ei. Ja niin tuossa niin kuin lyhykäisesti tuota taustaa, ja ne tutkimuskysymykset tosiaan oli sen sorttiset, että päätutkimuskysymyksiä oli kaksi, että millä tavoin niin kuin vakuutuksen ottajan tai vakuutetun alkoholin käyttö ja tai alkoholin vaikutuksen alaisuus vahingon sattuessa otetaan huomioon vakuutustapahtumaan myötävaikuttaneena tekijänä korvausta määriteltäessä henki- ja vahinkovakuutuksissa sekä liikenne- ja työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksessa. Ja sitten toinen oli se, että minkälaisia eroja ja yhtäläisyyksiä eri vakuutuslajien ja vakuutusluokkien välillä korvausten määräytymisessä on tuon ekan tutkimuskysymyksen perusteella. Sitten oli vielä kolme alatutkimuskysymystä, että millaiset ikään kuin ongelmat korostuvat alkoholivahinkojen korvaamisessa, kuinka vakuutuskollektiivin kaikkien jäsenien asema on otettu huomioon, että kun kuitenkin siellä on näitä muita vakuutuksenottajia, jotka sitten kuitenkin rahoittaa tämän systeemin. Ja sit kolmantena vielä tutkimuskysymyksenä, että kuinka vahvasti ja mihin suuntaan asiantuntijaorganisaatiot ovat ohjanneet korvauskäytäntöä ja mikä on alkoholin vaikutuksen alaisuutta koskevan vakuutusehdon tai lainsäännöksen tulkinta.
Eli näitä asioita lähdin sitten niin kuin tutkimaan. Tosiaan tässä oli kolme, tämä oli kvalitatiivinen tutkimus, niin ei ollut varsinaisia hypoteeseja, mutta oli kuitenkin alkuoletukset kolme, että vakuutuskorvaus voitaisiin alkoholin perusteella evätä kokonaan, sitä voitaisiin alentaa, tai sitten se vakuutuskorvaus maksetaan täysimääräisesti siitä huolimatta, että henkilö on ollut alkoholin vaikutuksen alaisena. Eli näitä lähdettiin niin kuin sitten selvittelemään. Sitten vielä toi on minusta aika tärkeä tässä, että tämä tutkimusasetelma, eli tutkin tätä tämmöisestä vakuutustieteellisestä näkökulmasta. Ja tuossa on ottanut O.V. Louhivuoren vuoden 1937 vakuutusoppikirjasta, että mitä on vakuutustieteen näkökulma, niin se tarkoittaa sitä, että tässä on siis useampia tarkastelunäkökulmia yhdistetty tähän minunkin väitöskirjaani. Ja vakuutustiede noin niin kuin tieteenä voidaan ajatella, että siihen liittyy, se on tämmöinen monitieteinen tiede, että vähän toisenlainen kuin esimerkiksi tilastotiede, mistä Arto Luoma puhuu. Eli tähän liittyy nämä taloudelliset aspektit, sitten juridiikka, toisaalta myös niin kuin vakuutusmatematiikka ja tilastotiede ja sitten lääketiede. Ja niin kuin tässä minunkin väitöskirjassani, niin tämmöinen alkoholin vaikutuksen alaisuus on tämmöinen lääketieteellisesti määriteltävä käsite, ja sitten voidaan pohtia sitä, että miten alkoholi vaikuttaa esimerkiksi tähän riskin vakuutuskelpoisuuteen ja henkilön riskikäyttäytymiseen ja riskinottoon ja niin poispäin. Eli toi oli niin kuin se tutkimusasetelma. No kaiken kaikkiaan sitten, jos katsotaan, niin mulla oli aineistona 116 vakuutustapahtumaa, siis niin kuin eri vakuutusluokista, vakuutuslajeista. Siellä oli vapaaehtoisia vahinkovakuutuksia ja vapaaehtoisia henkilövakuutuksia, sitten liikennevakuutus, sitten tämä työtapaturma ja ammattitautivakuutus sitten myöskin. Eli tämä tutkimusasetelma muodostui tätä kautta kyllä aika laajaksi, mutta halusin tämmöisen niin kuin mahdollisimman kattavan asetelman sen takia, että olisi sitten sitä niin kuin vertailtavuutta ja mielenkiintoista nähdä sitten, että miten niin kuin eri vakuutussektoreilla nämä asiat sitten menee. No jo tuossa muutama sana tästä tutkimuksesta sinällään, että tämä oli siis tämmöinen laadullinen tapaustutkimus, eli luonteeltaan tämmöinen, sanoisiko nyt ekstensiivinen tapaustutkimus, eli useiden tapausten vertaileva ja selityksiä etsivä tutkimus. Ja tässä nimenomaan tietysti tapaustutkimuksessa aina niin kuin tärkeää, että mikä on se tapaus, ja tässä se tapaus oli sitten niin kuin se alkoholin vaikutuksen tai alkoholista aiheutuva vakuutustapahtuma. Se oli niin kuin se case, ja sitten niiden sitten tapahtuminen eri vakuutuslajeissa. Mielenkiintoistahan tässä tietysti on, tai mun mielestä mielenkiintoista tässä tietysti oli se, että kun oli noita useampia vakuutuslajeja, niin sitten tietysti se sama vahinkohan voi sitten olla useammankin vakuutuslajin piirissä samalla kertaa, että työtapaturma voi sattua liikenteessä, jolloin se on niin kuin, myös niin kuin samalla liikennevahinko ja työtapaturma, ja työtapaturmia voi sattua vapaa-ajalla ja sitten voi olla vapaa-ajan vakuutus silloin ja niin poispäin. Eli tässä oli myös niin kuin tämän tyyppistä niin kuin asetelmaa mukana. Ja eli tämmöinen rinnastava monen tapauksen vertailu oli kysymyksessä. Ja tämmöinen tutkimuksen strategia oli olla tämmöinen, niin kuin, että kartoittava, eli kartoitetaan, mitä on tapahtunut, ja sitten toisaalta myös tämmöinen selittävä, että haetaan sitten selityksiä, että miksi jossakin vakuutuslajissa toimitaan näin ja jossain toisessa vakuutuslajissa näin, ja minkälaisia selityksiä näille mahdollisesti löytyy. Ja tosiaan, vaikka tässä oli siis tämä vakuutustieteellinen näkökulma, eli niin kuin otettiin huomioon nämä taloudelliset aspektit, lääketiede, juridiikka ja niin poispäin, niin tämä oikeusdogmaattinen puoli tässä tietysti jossain määrin niin kuin korostui. Eli tässä kuitenkin aika pitkälle jouduttiin sitten tänne lainsäädännön tulkintaprosesseihin,
oikeusnormien analysointiin, eli että niissä vapaaehtoisissakin vakuutuksissa se tulkinta tulee hyvin pitkälle sieltä vakuutussopimuslaissa. Sitten tietysti liikennevakuutus ja tämä lakisääteinen tapaturmavakuutus on oma lukunsa, jossa on sitten ihan se juridiikka. No sitten tämmöinen tulkintateoria liittyy sitten tähän myötävaikutussäännöstön soveltamiseen niin kuin vakuutuskontekstissa, että mitä se niin kuin tarkoittaa. Ja tämä syy-yhteyskäsite liittyy sitten niin kuin olennaisesti näihin alkoholivahinkoihin. Tämä syy-yhteys voidaan niin kuin jakaa tavallaan tämmöiseen niin kuin kahteen osaan, eli voidaan ajatella, että löytyykö tämmöinen luonnollinen kausaliteetti, eli että onko joku asia ylipäänsä niin kuin mahdollinen, ja sen jälkeen sitten mennään sinne, niin kuin sinne juridisen kausaliteetin puolelle, että mitenkä tämä nyt sitten, jos niin kuin juridisesti tämä asia niin kuin ratkaistaan, että tämmöisessä alkoholivahingoissahan tämä tietysti on niin kuin tavallaan aika merkittäväkin siinä mielessä, että voidaanko osoittaa, että se alkoholi sinällään niin kuin on niin kuin kausaalisuhteessa siihen vahinkoon, vai olisiko se vahinko tapahtunut kaikesta huolimatta. Eli voidaan ajatella nyt sitten vaikka tämmöistä liikenneonnettomuutta, että on kuljettajalla törkeä rattijuopumus, mutta ajaa sinällään ihan oikein ja sitten joku toinen rikkoo liikennesääntöjä, tulee vaikka punaisia päin ja ajaa tämän rattijuopun kylkeen, niin tässä tultaisiin vähän tämmöiseen niin kuin luonnolliseen kausaliteettiin, juridisen kausaliteettiin kysymyksiin. Eli tässä tavallaan tässä analyysissä mulla niin yhdistyy aika paljon tämmöinen niin kuin tämä juridisten argumenttien esille tuonti, mutta sitten toisaalta myös tämä lääketieteellinen puoli, että minkä verran sitten alkoholi voidaan niin kuin ajatella promillemääräisesti tai muuten vaikuttaneen siihen vahinkotapauksen syntymiseen. Tässä on vielä noista tausta- ja tulkintateorioista, eli tulkintateorioita, eli tämä myötävaikutuskäsite, syy-yhteys, sitten tämmöinen moral hazard-ilmiö, että voidaanko sitä havaita tässä olevan. Sitten aika olennainen oli tämä alkoholin vaikutus niin kuin riskiä lisäävänä tekijänä, ja sitten tämä vakuutuskollektiivin, eli tavallaan, niin kuin, että miten hyvin muiden vakuutuksen ottajien etu toteutuu siinä vakuutusjärjestelmässä, että onko ihan ok, että vähän minkälaisia vahinkoja vaan korvataan, jos hiukan tällä kärjistetysti sanoo. Mutta tämä alkoholin vaikutus oli tietysti semmoinen olennainen tulkintateoria, että miten sitä mahdollisesti otetaan niin kuin huomioon. Ja sitten semmoisia niin kuin taustateorioita oli tietysti tämä sopimuksellinen korvaaminen, että mitä vakuutussopimuksessa on sanottu, ja tämmöinen lähtökohta, että tietysti kaikissa vakuutusjärjestelmissä, että myös tässä niin kuin lakisääteisessä työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksessa, niin tietysti, että vakuutusmatemaattiset laskelmat pitää kutinsa, niin ettei korvattavaksi tule täysin odottamattomia vahinkoja. Toisaalta tietysti voisi ajatella, että okei, että jos sinne tulee jonkun verran odottamattomia vahinkoja, mutta niiden euromäärät on pieniä, niin onko niille sitten niin kauhean väliä, mutta sitten tullaan ehkä siihen vakuutuskollektiiviajatteluun, että onko se sitten reilua muita kohtaan, että siellä sitten korvattaisiin sellaisia vahinkoja, jotka on vähän ehkä kyseenalaisia. No sitten tämä, että miksi sitten tämä lakisääteinen tapaturmavakuutus, miksi sen otin sinne mukaan, niin tosiaan tämän vertailuasetelman vuoksi, että saatiin vähän lisää tämmöistä niin kuin vapaaehtoiset ja lakisääteiset vakuutukset, kun siellä oli se liikennevakuutus. Sitten oli tietysti tämä, että kun liikennevakuutus voi olla samalla niin kuin työtapaturmaa, tulee näitä yhteensovituskysymyksiä. Sitten semmoinen, mikä sitten näissä tutkimustuloksissa, kun myöhemmin käydään esittelemään vähän niitä, niin tämä lakisääteisen tapaturmavakuutus, että se voi olla niin kuin myös niin kuin laajennettu kattamaan niin kuin vapaa-aikaa, niin kuin täysajan vakuutus. Ja silloin tietysti tämä työtapaturma-asetelma muuttuu sitten vähän enemmän niin kuin sinne vapaaehtoisen vakuuttamisen suunnalle, eli ei ollakaan töissä ja työstä johtuvissa olosuhteissa, vaan ollaan ihan vapaa-ajalla työstä, ja silloin tietysti voidaan harrastaa ja tehdä kaiken näköisiä aktiviteetteja, että sitä vapaa-aikaahan nyt ei sitten voi millään vakuutuksella niin kuin rajoittaa, etteikö saisi
nauttia olutta ja käydä festareilla ja saunoa ja olla mökillä ja kaiken näköistä tämän tyyppistä touhua, niin se sitten laajenee tämä vakuutus aika merkittävästi. Ja sitten tietysti vähän tätäkin, että rinnastusliikennevahinkoihin, että kontekstiin, että mitenkä suhtaudutaan päihtyneellä työpaikalla olemiseen versus niin kuin, että moottoriajoneuvon kuljettaminen niin kuin alkoholin vaikutuksen alaisena, niin on sitten ihan rikos. Mutta että mitenkä tämmöisen niin kuin riskipotentiaalin näkökulmasta, että minkälaisia riskejä sitten siinä on, jos on päihtyneenä työpaikalla. Vähän sitten tämmöinen yhteiskunnallinen aspekti, eli on vakuuttamisvelvollisuus, mikä on vakuutusten tarkoitus. Ja että sitten näissä molemmissa vakuutuksissa tästä alkoholista on sitten kuitenkin niin kuin ihan maininta siellä laissa, eli semmoiset juridiset perusteet on olemassa, että alkoholin vaikutuksen alaisuudella on merkitystä sen korvauksen määräytymisessä. No sitten tuossa on ihan tuosta vähän tuosta työtapaturmasta, että sehän on tämmöinen, mitä nyt sanoisi, niin kuin omanlaisensa käsite lähtee tietysti tapaturmasta, mutta sitten siellä on se ammattitauti. En tiedä, voisiko alkoholi olla ammattitauti jossain tilanteessa, tuskinpa vaan. Mutta joka tapauksessa tämä tapaturman käsite, eli että miten se on niin kuin määritelty, vahingoittuneen näkökulmasta, että se on tätä ulkoista tekijöistä johtuva äkillinen ja odottamaton tapahtuma. Sitten seuraus on vahinko, jonka pitää olla syy-yhteydessä tapaturmaan. Ja sitten on olennaista nämä olosuhteet, että missä tapaturma sitten sattuu. Ja tässä on näitä työtapaturman määritelmään liittyviä asioita, eli on voi olla työssä, matkustaessa, työntekopaikalla, ollaan tauolla, työntekoalueen ulkopuolella, matkat, ruokailut ja niin poispäin. Sitten on tämmöisiä erityisiä olosuhteita, niin kuin koulutus- ja virkistystilaisuus. Tekin olette nyt koulutustilaisuudessa, mutta siellä niin kuin työssäoloalueella ja niin poispäin. Ja kaikkia tämän tyyppisiä asioita tähän sitten liittyy tähän työtapaturmavakuutukseen. Ja tietysti sitten on vähän aina sen tapaturman määrittäminen, että sitähän on niin kuin laajennettu siellä tässä lakisääteisessä puolella, että siellä on näitä lihasten kipeytymisiä ja pahoinpitelyt ja tämän tyyppiset asiat sitten otettu huomioon. Vapaaehtoisella puolella toi yksityistapaturmavakuutuksessa on määritelty hiukan toisella tavalla, että on tämmöinen äkillinen ulkoinen tapahtuma, joka aiheuttaa vakuutellun ruumiinvamman hänen sitä tahtomattaan. Sitten siellä on rajoituksia näistä sitten vähän näistä myrkytyksistä ja mitä nautintoaineita on otettu ja niin poispäin. Mutta sitten tämä, mistä jo vähän mainitsinkin, että tekee tästä vakuutuksesta erityisen, niin on tietysti tämä, että on nämä vapaaehtoiset vakuutukset liittyy tähän niin kuin yrittäjiä koskien, mutta sitten nämä vapaa-ajan vakuutukset sitten niin kuin työntekijöille ja yrittäjille on niin kuin mahdollisia. Ja ne nyt sitten laajentaa tosiaan tätä vakuutusturvaa aika merkittävästi. Toisaalta ne lisää sitten niin kuin sitä riskipotentiaalia mun mielestä jonkun verran, varsinkin tai myös näissä alkoholivahingoissa. Mutta sitten toisaalta taas, että miksi näitä sitten otetaan, niin varmaan on niin kuin ideana se, että halutaan saada niin kuin työntekijät mahdollisimman nopeasti työkykyisiksi, jos näin voisi ajatella, että jos sattuu vapaa-aikana joku tapaturma ja henkilöllä ei ole omaa vakuutusta, niin sitten hän joutuisi sitten tähän niin kuin julkiseen terveydenhuoltoon ja sitten saattaa olla käsitys, että siellä hoitoon pääsy voisi kestää vähän enemmän, niin sitten tietysti tällä lakisääteisellä vakuutuksella niin voidaan niin kuin nopeuttaa näitä hoitotoimenpiteitä. No joo. No sitten tämä lakisääteinen työtapaturma ja ammattitautivakuutus, alkoholi ja myötävaikutus. Niin tuolla 61 pykälässä se on sitten niin kuin säädetty, että päivärahaa voidaan vähentää, jos vahinkotapahtuman pääasiallisen syynä on ollut vahingoittuneen alkoholin tai huumausaineen vaikutuksen alaisuus tai lääkeaineen väärinkäyttö. Ja sitten siellä on näitä muita kohtia, tahallisuutta, törkeätä huolimattomuutta ja niin poispäin. Ja
tuota. Näistähän voisi sanoa sen verran tietysti, että tässä alkoholitilanteessa niin olennaista on tietysti se syy-yhteys. Ja sitten kun mennään syy-yhteyteen, niin kuin tässä munkin väitöskirjassa, niin siihen tullaan tämmöiseen klassiseen niin kuin vakuutuksia ja vakuutuskorvauksia koskevaan tilanteeseen, niin kuin tämmöiseen vähän niin kuin epäsymmetrisen tiedon ongelmaan, että kuka aina tietää siitä vahingosta kaikkein parhaiten. Esimerkiksi ihan kaikissa näissä vakuutuslajeissa, niin yleensä aika tyypillistä on, että se vahingoittunut vakuutettu niin toteaa, että alkoholilla ei ollut vaikutusta tämän vakuutustapahtuman sattumiseen, vaikka sitten voitaisiin jälkikäteen katsoa, että promilleja oli vaikka 2. Eli silloin tietysti tämän syy-yhteyden toteen näyttäminen niin on sitten aina tämän vakuutusyhtiön tai muutoksenhakuorganisaation asia sitten pohtia sitä, että onko tässä sitten riittävä syy-yhteys. Mielenkiintoistahan tuossa tietysti on se, vähän niin kuin mun väitöskirjan ulkopuolelta, tuossa on noi huumausaineet ja niiden vaikutuksen alaisuus, että ne saattaisi olla semmoinen, mikä varmaan jatkossa voi lisääntyä hyvinkin paljon, että ainakin liikennevakuutusten ja liikennevahinkojen puolella, niin näitä huumaantuneina ajavia on ollut jo aika lailla sama määrä kuin on ollut alkoholin vaikutuksen alaisena, eli se saattaa olla sellainen kasvava tendenssi kenties tämän lakisääteisen työtapaturmavakuutuksen puolellakin. Sitten tietysti noi on aina noi väärinkäytöt, lääkeaineen väärinkäytöt ja näin, niin vapaaehtoisissa vakuutuksissa puhutaan myös alkoholin väärinkäytöstä, siis vakuutusehdoissa, niin ne on tietysti semmoisia aina vähän tulkinnanvaraisia juttuja, että mikä sitten on niin kuin väärinkäyttöä ja kuinka niitä sitten tulkitaan niin kuin vakuutuskontekstissa, että missä kohtaa menee se väärinkäytön raja ja niin poispäin. Mutta tästä niin kuin näkyy, että tuommoinen juridinen pohja on olemassa sille, että päihtyneenä jos on, niin päivärahaa voidaan vähentää lakisääteisessä tapaturmavakuutuksessa. Mutta sinällään tuossa ei ole mitään niin kuin promillerajoja toisin kuin on sitten esimerkiksi liikennevakuutuksessa. Ja tässä on näitä muita reunaehtoja. Eli tulee ottaa, että sen pitäisi olla vielä siis syy-yhteyden lisäksi niin kuin pääasiallisena syynä. Ja sitten toisaalta tulisi ottaa huomioon se, että onko vähennystä pidettävä kohtuullisena ottaen huomioon vahingoittuneille aiheutuneen vamman tai sairauden laatu ja muu erityisen painava syy. Ja sitten vähennys on enintään 1/2 päivärahan määrästä. Eli siellä tulee sitten aika paljon tämmöisiä reunaehtoja. Ja tässä nyt varmaan aika paljon näkyy tämä, mun mielestä tämä vakuutuksen, siis tämän lakisääteisen työ- ja tapaturmavakuutuksen, niin tämmöinen sosiaalivakuutusluonne ja toisaalta tietysti se, että halutaan, että henkilö saa palautus työkykyiseksi ja ne ansionmenetykset ei olisi kovin mittavia, koska ne voi kohdistua sitten vähän muihinkin kuin pelkästään siihen vakuutettuun. Tuossa otin ihan vertailun vuoksi tämän, että mikä se korvauskäytäntö oli aiemmassa laissa. Eli siellä vielä tuossa 48 säädetyssä laissa, johon on toki tullut matkan varrella paljon uudistuksia, niin kuin lainsäädännön tasolla tämä tulkinta oli paljon, tai tämä lain sanamuoto oli paljon tiukempi, eli siellä puhutaan ihan epäämisestä ja määräajaksi vähentämisestä, jos tapaturman syynä on työntekijän päihtymys tai törkeä huolimattomuus. Ja ajattelen, että toi on siis vuonna 1948 ollut, eli siitähän nyt on jo sitten melkein niin kuin, mitä sitä nyt tulee, yli 70 vuotta joka tapauksessa. Ja nyt sitten 2015 tuli uusi laki. Ja jos ajatellaan niin kuin alkoholipoliittisesti tai alkoholin käytön suhteen, niin tuossahan on tietysti eletty aika lailla erilaisia aikoja. 1948 sotien jälkeen maailma oli vähän toisenlainen ja sitten kun tätä tutkimusta tein, niin mä tähän alkoholipolitiikkaankin perehdyin, niin esimerkiksi oli tämmöinen viinakorttihan oli olemassa ihan tuonne 70-luvulle asti, tuli joskus sotien jälkeen 1944
Ja 70-luvun loppuun asti oli tämmöinen viinakorttisysteemi, eli myymälässä piti esittää viinakorttia, oli vähän tämmöistä ostajan tarkkailua ja sitä alkoholia piti ostaa tietystä myymälästä ja niin poispäin, että oli kaikennäköistä tämmöistä kontrollia, mikä tietysti nykyaikana tuntuu ehkä vähän hassultakin, mutta se oli sen aikaista ja sitten voi tietysti ajatella, että oliko silloin enemmän alkoholin käyttöä vaikka työpaikoilla ja muuta semmoista, että siinä olisi sellainen historiallisen tutkimuksen paikka jossain määrin. Mutta tuossa nyt on toi vanha laki ja siinähän nyt sitten tosiaan oli tiukempi toi lainsanamuoto, mutta sitten jo 70-luvulta lähtien niin tulkinta oli aika paljon lievempi, mitä toi 5 pykälä tarkoitti ja päivärahavähennys vaihteli niin kuin tuommoiseen 20-25%. Ja nyt jos verrataan tähän uuteen lakiin, niin voidaan se todeta, että tämä uusi laki on niin kuin päivittänyt vanhan lain mukaisen korvauskäytännön, mitä se siis käytännössä oli aika tarkasti. Ja just tämä syy-yhteys vahingon ja päihtymyksen välillä pitää olla, eli humalatila ei kategorisesti oikeuta vähentämään korvausta. Ja yleensähän esimerkkinä mainitaan joku rakennustyömaa, että jos henkilö päihtyneenä kulkee siellä rakennustyömaalla ja nosturista putoaa joku esine tämän henkilön päähän, niin silloin voidaan ajatella, että sillä alkoholilla ei ole tässä mitään merkitystä, jos hän ei ole siis lähtenyt millekään kielletylle alueelle päihtyneenä kävelemään ja just sen päihtymyksen takia, niin korvaus tulisi silloin täysimääräisenä, mutta sitten taas se, että jos on kovasti päihtynyt ja putoisi sieltä jostain tikapuilta tai telineiltä, niin silloin sitten hyvin helposti tämä todettaisiin, että se on nimenomaan alkoholista johtuva ja löytyy tämä syy-yhteys ja se olisi jopa sitten tämä pääasiallinen syy siihen, että selvinpäin sieltä ei olisi pudonnut, niin sitten vähennystä korvauksiin sitten tehtäisiin ja se olisi tämä 20-25% siitä päivärahasta, että tämä syy-yhteys tässä on niin kuin se keskeinen asia, että se pitää löytyä, niin kuin on tietysti kaikissa vakuutuksissa, että tapaturmaisia vahinkoja, siis jos ei ole mitään, että se on aiheutunut ihan jostain muusta syystä, niin ei ole sitten niin kuin vakuutuksen piirissä. Eli näin toi niin kuin menee. Ja tämä korvauskäytäntö näkyy aika hyvin kyllä sitten noissa tutkimustuloksissakin. Ja tässä mä oon sitten hiukan listaillut näitä sen mukaan, että nämä aineisto, mikä mulla oli 32 niin kuin vakuutustapahtumaa, niin se oli suurin osa niin kuin tuon Takon lausuntoja, niin tässä niin kuin näkyy tämä, että vapaa-aikana sattui varsin paljon näistä aineiston mukana olevista tapauksista. Eli selvästi yli niin kuin puolet. Eli se vapaa-ajan laajennuksen merkitys on aika iso mun mielestä tässä alkoholiaineistossa. En tiedä sitten niin kuin mitenkä sitten muissa, että kuinka paljon ylipäänsä vapaa-aikana sattuu sitten siis ihan muita tapaturmia kuin alkoholiin liittyviä tapaturmia. Mutta jos katsoo sitten näitä muita, niin tässä aineistossa niin esimerkiksi niin kuin suoranaisesti työssä niin oli vaan niin kuin 3 tapahtumaa, työmatkalla 2 tapahtumaa, sitten oli koulutus virkistystapahtumissa. Sitten on näistä työstä johtuvissa olosuhteista, tai siis arvioitiin sitä, että täyttyykö ne työstä johtuvat olosuhteet, vai onko kysymys sitten siitä, että jos ne ei täyty, niin sitten vahinkoa ei sitten tietenkään korvata. Samaten tämä, että oliko ylipäänsä kysymys sitten niin kuin työtapaturmasta, siis niin kuin näiden aiheutuneiden vammojen ja näiden suhteen, niin niitä pohdittiin sitten neljässä tapauksessa. Mutta tuo vapaa-aika tuossa kyllä korostui hyvinkin paljon ja niin kuin tavallaan semmoinen yksi ehkä semmoinen keskeinen niin kuin tutkimustulos. Ja jos sitten katsotaan, että,
että mitä sitten niin kuin toi korvauskäytäntö oli, niin näissä tapauksissa niin täysi korvaus maksettiin 10 tapauksessa, ja sitten noi vähennykset, mitä tehtiin, niin oli tosiaan sitä 20-25%, ja niitä oli sitten 15 tapausta tuossa aineistossa, ja sitten 6 tapauksessa ei sitten maksettu korvausta, eli ei ollut nämä työstä johtuvat olosuhteet tai sitten se tapaturman käsite ei sitten, tai se työtapaturman käsite ei sitten niin kuin toteutunut. Ja tuossa niin kuin yksi tapaus oli sitten prosessissa, ja se jäi niin kuin kesken sen selvittäminen, että miten siinä sitten niin kuin loppujen lopuksi kävi. Mutta nämä niin kuin tämmöisenä niin kuin tilastollisena asiana tuosta aineistosta. Eli jos ajatellaan tämmöisiä niin kuin johtopäätöksiä, niin tämä vapaa-ajan alkoholivahinkojen osuus on niin kuin varsin suuri, ja sitten voidaan niin kuin ajatella, että mitä tällä täysajan vakuutuksella on tavoiteltu, että kun se on sinne lainsäädäntöön tämmöinen mahdollisuus niin kuin laitettu, ja kuinka yleistä se sitten on, että on näitä täysajan vakuutuksia, mitä tällä täysajan vakuuttamisella on niin kuin tavoiteltu. No mä itse arvioin niin, että on haluttu tarjota niin kuin työntekijöille tämmöinen täysajan turva, ja sitten ajateltu varmastikin myös niin, että siitä myös niin kuin työnantaja hyötyy siinä mielessä, että sieltä tulee näitä korvauksia, ja sitten tämä vakuutettu pääsee nopeammin hoitoon, ja hänet saadaan sitten nopeammin työkykyiseksi. No sitten jos ajatellaan tätä ylipäänsä korvauskäytäntöä, niin verrattuna näihin muihin vakuutuksiin, niin tämä oli niin kuin sinällään tämmöinen aika selkeä, että noi prosentit tosiaan oli tuo 1/4, 1/5 tasoa, eli ne oli niin kuin sillain selkeitä, ja tavallaan niin kuin tämmöinen niin kuin näin prosenttimielessä tämmöinen kaavamainen. Tokihan siellä sitten on niin kuin tulkintaa just sitten siitä, että täyttyykö se syy-yhteys siihen alkoholiin ja tähän tämän vahingon välillä. Sitten tämä tehdään vaan niin kuin siitä päivärahasta, että siinä mielessä se vaikutus niin kuin tämän vakuutetun kannalta niin on tietysti niin kuin suhteellisen pieni, että jos päivärahasta vähennetään 20-25%, niin totta kai se voi kirpasta, mutta kuitenkin voisi sitten ajatella toisaalta sitten niinkin päin, että 80% tai 75% siitä päivärahasta kuitenkin maksetaan, riippumatta siitä, että sillä alkoholilla nyt oli jonkinlainen syy-yhteys siihen vahinkoon tai se löytyi, ettei sitä korvausta kuitenkaan niin kuin evätty sitten kokonaan, ja sitten nämä muut korvaukset tulee sitten kuitenkin, nämä hoitokulut ja tämän tyyppiset asiat, ja riippuen nyt sitten kuinka huonosti siinä on käynyt sitten, niin kuinka kauan niitä korvauksia sitten maksetaan. Ja jos verrataan niin kuin vapaaehtoisiin henkilövakuutuksiin, niin nämä korvausten vähennyksiä voidaan pitää aika maltillisina, mutta sitten toisaalta taas, kun tuonne vapaaehtoisiin, siis vapaa-ajan tapaturmavakuutuksiin, matkustajavakuutuksiin verrataan, niin täällä kuitenkin niin kuin alennetaan herkemmin näitä korvauksia kuin sillä vapaaehtoisella puolella. Et vapaaehtoisella puolella voisi sanoa, että niin kuin sen alkoholin perusteella, jos ajatellaan vaikka joku vapaa-ajan tapaturmavakuutus, niin hyvin harvoin alennettiin korvauksia oikeastaan ollenkaan. Ja se johtui siitä, että tuossa vakuutussopimuslaissa, niin vahinkovakuutuspuolella on 30 pykälässä määritelty, että korvausta voidaan alentaa, jos vakuutettu on ollut alkoholin vaikutuksen alaisena ja silloin syy-yhteys vahinkoon. Mutta sitten siinä vakuutussopimuslain 28 pykälässä, missä puhutaan niin kuin henkilövakuutuksista, niin ei alkoholista mainita niin kuin yhtään mitään,
vaan puhutaan tällaisesta käsitteestä kuin törkeä huolimattomuus, että se voi oikeuttaa niin kuin sen korvauksen alentamiseen. Eli toisin sanoen tämän alkoholin osuus vapaaehtoisella puolella niin arvioidaan tämmöisen törkeän huolimattomuuden käsitteen kautta. Ja näissä tapauksissa, mitä itse tutkin, niin vaikka oli tosiaan tämmöisiä 3 promillen humalatiloja, niin ei katsottu, että se kuitenkaan niin kuin täytti törkeän huolimattomuuden käsitettä siellä vapaaehtoisissa tapaturmavakuutuksissa. Että semmoinen ehkä graavein esimerkki siellä mun mielestä oli se, että oli tämmöinen henkilö, pariskunta, niin olivat alkuillasta nauttineet alkoholia kotonaan, sitten menneet ystävien kanssa baariin ja muuta, ja tulivat yöllä sitten kotio taksilla talvipakkasella, 20 asteen pakkasella, ja tämä mies niin kun meni sinne asuntoon sisälle, mutta tämä nainen jostain syystä ei tullut, vaan jäi sinne pihaan, ja tämä mies ei huomannut sitä, ja tämä nainen sitten paleltui siellä aamuun asti siellä 20 pakkasessa, ja sitten ei nyt suoranaisesti kuollut siihen, mutta saatiin sairaalaan, mutta sitten kuoli kuitenkin. Ja hänellä todettiin semmoinen yli 3 promillea niin kuin alkoholia veressä, ja sitten vakuutusyhtiö katsoi, että tässä nyt olisi niin kuin syy-yhteyttä, että hän on sinne nukahtanut sinne pihaan, ja tästä voitaisiin niin kuin 1/3 alentaa korvausta. Sitten kuitenkin toi vakuutuslautakunta katsoi, että tässä ei kuitenkaan niin kuin täyttynyt tämä vakuutussopimuslain törkeän huolimattomuuden kriteeri, vaan se korvaus piti maksaa niin kuin täysmääräisenä. Ja heidän perustelunsa olivat jotenkin sitä luokkaa, että tämän henkilön olisi pitänyt siinä vaiheessa, kun hän illalla lähti sinne ravintolaan, niin pitänyt jo silloin tietää, että hän voi joutua tällaiseen tilanteeseen ja ottanut niin kuin sitä kautta jonkinlaisen tietoisen riskin. Mutta se tuntui silloin aika jännältä perustelulta, että tällainenkaan tapaus ei sitten tätä törkeä huolimattomuuden käsitettä täyttänyt ja vähennystä korvaukseen ei voinut tehdä. Mutta täällä lakisääteisellä puolella siis tosiaan tilanne on toinen ja näitä korvauksia jonkun verran alennetaan. Sitten tämä liikennevakuutuksen korvauksiin verrattuna nämä on niin kuin vähäisiä alennuksia, että niin kuin jo siinä alussa mainitsin tämän törkeä rattijuoppokuljettaja, niin ei saa henkilövahingoistaan mitään. Tosin ne matkustajat saa sitten kyllä täydet korvaukset, mutta täällä liikennepuolella voi sitten jäädä kokonaan ilman korvausta. Liikennevakuutuksen sovelletaan näitä promillerajoja, ja taas tässä lakisääteisessä työ- ja työtapaturma-ammattitautivakuutuksessa ei ole mitään promillerajoja olemassa. Ja sitten tämä vapaa-ajan vakuutuksen mahdollisuus. No sitten on nämä muut edellytykset, eli onko vähennystä pidettävä kohtuullisena, ottaen vahingoittuneelle aiheutuneet vammat ja niin poispäin, niin ne otetaan täällä sitten huomioon. Tämmöisiä muita johtopäätöksiä, eli tämä syy-yhteys, tuottamuksen aste, arvioidaan se pääasiallinen syy, kohtuullisuusnäkökulma. Päihtymyksen vaikutus vahinkoriskiä lisäävänä tekijänä ehkä on sitten kuitenkin aika niin kuin vähäinen, siis siinä mielessä niin kuin siinä lopputulema mielessä, että ne alennukset kuitenkin on sitten varsin ehkä pieniäkin. Ja tämä tämmöinen sosiaalivakuutusaspekti tässä niin kuin tietysti on aika selkeäkin, että kun on kysymys sosiaalivakuutuksesta, niin on lähtökohtaisesti mun mielestä hyvin ymmärrettävää, että tämä korvauskäytäntö on niin kuin tämän tyyppinen, mikä se nyt sitten on. Että siinä niin kuin mun mielestä siinä mielessä ei ole niin kuin mitään kauhean ikään kuin ihmeellistä. Ja että tuossa nyt oikeastaan tuosta lakisääteisestä tapaturmavakuutuksesta
Jos ajatellaan ylipäänsä niin kuin noita tutkimustuloksia, niin voisi sanoa, että siis tästä koko väitöskirjasta, että tämä alkoholin vaikutuksen alaisuus tai alkoholin käyttö, niin se niin kuin mahdollistaa, niin kuin ottaa huomioon, että se voi niin kuin mahdollista ottaa huomioon vakuutustapahtuman syntyyn vaikuttaneena tekijänä ja tämmöisenä myötävaikutustekijänä kaikissa vakuutuslajeissa. Mutta sitten on aika paljon eroja, että minkä verran se sitten niin kuin loppujen lopuksi vaikuttaa. Se syy-yhteys on kaikissa tietysti tärkeä, eli pitää löytyä se syy-yhteys. Ja toisaalta sitten nämä korvauskäytännöt niin kuin vaihtelee aika paljon. Että voisi niin kuin käristetysti sanoa, että niin kuin moottoriajoneuvon siis liikennevakuutus ja sitten tämä moottoriajoneuvon siis tämä kaskovakuutus, jotka on siis toinen lakisääteinen ja toinen vapaaehtoinen, niin siellä on kaikista niin kuin voisi sanoa niin kuin ehkä tiukin siinä mielessä, että siellä hyvin helposti voi menettää sen korvauksen kokonaan, jos on törkeästä rattijuopumusta kysymys. Eli se rattijuoppokuski ei saa omista henkilövahingoistaan korvausta, mutta ei saa myöskään siitä omalle autolle aiheutuneista vahingoista. Sitten taas niin kuin tällä vapaaehtoisella henkilövakuutuspuolella niin oli hyvin paljon tilanteita, että niitä korvauksia ei alennettu ollenkaan, vaikka oli aika paljonkin sitä alkoholia peressä, yli 2 promillea ja niin poispäin. Sitten taas toisaalta, että omaisuusvakuutuspuolella, jos ajatellaan niin kuin kotivakuutuksia ja tämmöisiä vastuuvakuutuksia, tämmöisiä vahinkoja oli aika paljon, että oli nukahdettu suihkuun alkoholin vaikutuksen alaisena ja omaan asuntoon ja naapuriasuntoihin oli mennyt vettä, niin niissäkin se alennus korvaukseen oli niin kuin vakiintuneen korvauskäytännön mukaan sellaista 1/3, eli että 2/3 siitä vahingosta kuitenkin korvattiin, vaikka todettiin, että se selkeästi johtui varmastikin tästä alkoholista, että muuten ei olisi yöllä sinne suihkuun nukahtanut ja niin poispäin. Samaten näissä esimerkiksi palovahingoissa ja tämmöisissä, niin aika usein oli tämmöistä 1/3 ne alennukset, vaikka sitä alkoholia niistä löytyikin. Eli noi voi sanoa tuommoisena niin kuin yleisinä tuloksina tuosta väitöskirjasta. Taittaa kello näyttää kohta yhtä, että niin oikeastaan tähän kohtaan niin kuin oman osuuteni päättää tästä, ja jos olisi niin kuin kysymyksiä, niin mielelläni tietysti niihin sitten kyllä vastailen, että jos sen sorttisia asioita niin tulee esille. Joo, kiitos Aaron kovasti tuosta esityksestä. Se on tosiaan linkin perässä se sun väitöskirja kaikkien sieltä ladattavissa Tampereen yliopiston sivuilta. Kannattaa niin kuin tutustua, vaikka ei olisi niin tieteestä tai tutkimuksesta perehtynyt tai kiinnostunut. Se on tämmöinen harvinaisen käytännön läheinen, joka paksu tieteellinen opus onkin. Todella tutustumisen arvoinen väikkäri monessakin mielessä. Oliko nyt, siellä ei ole tullut chattikenttää ilmeisesti kysely, onko täällä läsnäolijoilla? Mä voisin oikeastaan itse tarttua tuohon. Kiitos. Tosi mielenkiintoinen alustus. Aika hyvin katotkin jo tätä tavallaan niin kuin työtapaturma ammattitautivakuutuksen niin kuin sosiaalivakuutusluonnetta versus nämä vapaaehtoisvakuutukset. Mä olisin vielä ehkä siihen palannut, että miltä tämä niin kuin tämmöinen loogisuus ja niin kuin, jos ajattelee kansalaisen näkökulmasta, niin näyttäytyy, niin kuin, jos ajattelee niin kuin tutkijan otteella, että onko tämä niin kuin, tämä on koko vakuutusjärjestelmän tasolla tämä alkoholivähennysten niin kuin logiikka jotenkin niin kuin sillä tavalla ymmärrettävä, että yksityinen ihminen voisi niin kuin hyväksyä sen helposti, että
tuossa vakuutuksessa vähennetään enemmän tai herkemmin tai jossain toisessa, että onko tässä jotain sellaista niin kuin logiikkaa näissä vähennyksissä ja toinen tietysti sit se, että miten ajattelet, että sisältääkö tämä niin kuin kaikki lajit huomioon, että tietysti erityisesti tämä työtapaturman vakuutus, niin jonkinlaista kannustavaa elementtiä millään lailla siihen, että ei niin kuin toikkaroita sitten kämpipäissä. Joo, kyllä mä näkisin niin kuin sillä lailla, että kun noita, mullakin oli se 116 tapausta ja jotkut niistä varsinkin siellä vapaaehtoisella puolella oli musta aika graaveja, että oli paljon nautittu alkoholia ja sitten tehty jotain toimenpiteitä siinä, niin mä luulen, että jos niin keskimääräinen vakuutuksen ottaja, niin voisi vähän yllättyä siitä, että korvattiinko toikin vahinko kokonaan, vaikka se nyt se pihaan nukahtaminenkin, että vakuutusyhtiöhän siinä esitti niin kuin 1/3 vähennystä korvaukseen, ja olisi kuitenkin niin kuin valtaosa maksanut siitä, niin voi se vähän niin kuin, tietysti tämmöisen niin kuin tavallisen ihmisen oikeustajun vastaista kenties olla, että samaten jossain niin kuin matkustajavakuutuksissa, ja kun kuitenkin monissa vakuutuksissa sitten esimerkiksi kotivakuutuksissa on ihan ne vakuutusehdoissa maininta, että jos vakuutuksen ottaja on ollut alkoholin vaikutuksen alaisena, niin ja silloin syy-yhteys vahinkoon, niin korvausta voidaan alentaa tai se evätä. Niin sitten jos on nukahtanut kännissä suihkuun ja sitten kuitenkin se alennus on 1/3, niin voisi ehkä monesta tuntua, että on aika pieni alennus nyt sitten kuitenkin, että me muut maksettiin tämä vahinko sitten kokonaan. Että se olisi ihan sellainen mielenkiintoinen niin kuin tutkimus mun mielestä siis kyllä, että mitenkä näitä sitten on esimerkiksi vakuutuslautakunnassa sitten näitä sovellettuja. Ja just tavallaan se törkeä huolimattomuuden käsite, että siellä oli esimerkiksi tämmöisiä vahinkoja vapaa-ajan tapaturmassa. Yksi, että oltiin nautittu alkoholia, sitten grillailtu ja sitten tämä grillimestari halusi kohentaa sitä hiillosta ja heitti sinne sitten niin kuin bensaa, joka leimahti siinä ja vähän sitten kasvot kärtsäsi ja muuta siinä tapahtui, sitten niin kuin vakuutuslautakunnassa, kun tätä käsiteltiin, niin sillä alkoholilla oikeastaan ei ollut mitään merkitystä, mutta se alensi korvausta, että se bensan heittäminen sinne grillihiilille oli törkeän huolimatonta, mutta siinä ei niin kuin mitenkään koplattu sitä siihen, että olisiko tämä tapahtunut just sen takia, että hän oli sen verran päihtynyt, ettei ajatellut, vaan että ylipäänsä se bensan heittäminen oli se peruste, että sitä korvausta sitten muistaakseni puolitettiin ja näin, että nämä on tämmöisiä tulkinnanvaraisia juttuja. Ja sitten toisaalta just se, että mitä tässä nyt en hirveästi maininnut, mutta esimerkiksi tämä, kun mä katsoin näitä alkoholitutkimuksia, niin tällä humalatilalla kuitenkin ihan lääketieteellisesti niin on todettu siis, että tapaturmien riski kasvaa olennaisesti humalan myötä ja jo siinä vaiheessa, kun veren promille ylittää niin kuin 1 ja sitten sen jälkeen se, jos se promille määrä kasvaa, niin sitten se onnettomuusriski lisääntyy hyvin paljon. Samaten tietysti tämmöinen ihmisen niin kuin käyttäytyminen voi muuttua, itsekritiikki vähenee ja harkintakyky rupeaa pettää, niin tätä aika vähän niin kuin näissä, jos ollenkaan näissä muutoksenhakuorganisaatioiden päätöksissä niin kuin otettiin huomioon, että se alkoholi voi vaikuttaa kuitenkin aika paljon siihen onnettomuusriskiin, mitä varmaan saattaa toi Arto Luoma tuossa tuoda vielä mun jälkeen niin kuin esille, mutta tuommoisia havaintoja siinä. Tuliko vastausta kysymykseen? Kyllä, kiitos. Nyökytellään hyväksyvästi. Joo. Chattikenttää ilmeisesti jo. Joo. Esalta tuli tämmöinen sähköpotkulautailijalle, tiedetään tapahtuvan paljon kaatumisia ja loukkaantumisia alkoholin vaikutuksen alaisena. Millaisena näet kasvavan potkulautailmiön vakuuttamisen näkökulmasta? No joo, että siis sille potkulaudallehan ei
ei, sitähän ei niin kuin vakuuteta, ei ole sitä liikennevakuutusta siinä. Eli siinähän on niin kuin kahdenlainen riski mun mielestä, että sä ajat niin kuin selvinpäin tai kännissä sillä jonkun päälle tai jonkun auton kylkeen, niin sähän oot sitten vahingonkorvaus vastuussa siitä aiheuttamasta vahingosta ja maksat omasta pussista sitten jollekin muulle. Liikennevakuutus on korvaisi sille vastapuolella aiheutuneet vahingot. Eli se on se yksi riski. Ja sitten, no nyt sitten voisi ajatella, että tämän mun tutkimuksen mukaan, jos sitten on se vapaa-ajan tapaturmavakuutus itsellä, niin kyllä siinä varmaan niin kuin sillä lailla kävisi, että jotain korvauksia saisi siitä omasta vapaa-ajan tapaturmavakuutuksesta, että tuskin sitä korvausta niin kuin kokonaan evätään, vaan voisi tulla joku alennus, jos edes sitäkään, riippuen vähän, että kuinka paljon sitä alkoholia veressä on, mutta niin se vapaa-ajan tapaturmavakuutuksessa sen alkoholin merkitys oli kuitenkin aika vähäinen sen korvauksen alentamisen suhteen. Mutta sitten jos hänellä olisi tämä täysajan tapaturmavakuutus, niin sehän olisi sitten tässä ihan loistava, että se tulisi sitten vaan siitä päivärahasta se 20-25% alennusta, vähennystä. Mutta onhan ne aika riskipelejä kyllä mun mielestä, ja toi varmaan monet ei ole tajunnut sitä kahdenlaista riskiä siinä, että voi aiheuttaa muille, ja jos nyt sitten vaikka ajaisi jonkun toisen päälle ja tulisi tämmöinen vakava henkilövahinko, että se jalankulkija vaikka saisi jonkun aivovamman tai jonkun muun, niin se olisi aika mielenkiintoinen oikeustapaus ainakin sitten. Kun ei sitä itse potkulautaa ole vakuutettu. Tietysti jos sillä henkilöllä sattuisi olemaan kotivakuutus, niin sitten ehkä sieltä kotivakuutuksen vastuuvakuutuksesta saisi sitten niin kuin korvauksia siihen kyllä, siis siihen ulkopuoliselle aiheutettuun omaisuus- tai henkilövahinkoon, että se kotivakuutus voisi siellä sitten tulla niin kuin pelastavana elementtinä mukaan, mutta ehkä siinäkin sitten vähän pohdittaisiin sitä alkoholin osuutta sitten vielä, että sitä korvasta voitaisiin vähän saman tapaan ehkä hiukan alentaa kuin näissä suihkuun nukahtamistilanteissa. Niissähän on kysymys niin kuin vastuuvakuutuksesta usein. Tuommoinen kommentti. Kiitos. Oliko porukalla vielä? Mä voisin itse vielä, kun meillä aikaa tuossa on, niin vähän tämmöistä niin kuin filosofoidaan vielä tällä vakuuttamiskelpoisuudella ja riskiperusteisuudella. Joo. Siihen viittasit, että tuossa alkupuheenvuorossa tai aloituksessa, että se on jossain määrin sun harrastus ollut tässä vuosien varrella. Ja toteat tuossa väitöskirjassa tai ainakin siellä väitöskirjan uutisoinnissa, että vakuutetun oikeudet saada korvauksia tällaisissa tapauksissa, että ne on vähintäänkin hyvä tai ne toteutuu vähintäänkin hyvin. Ja sitten tuumaat, että tämäkin on tietysti arvo sinänsä ja viittaat varmaan just tähän niin kuin sosiaalivakuutusluonteeseen, erityisesti tämmöisissä sosiaalivakuutuksissa, että siellä on niin kuin, tämä on niin kuin se tärkeä arvo. Mutta tässä on jotenkin niin kuin vähintäänkin rivien välistä väitöstilaisuudessa ainakin jotenkin kuulosti siltä, että se on suoraan sitä sanonut, mutta kuulosti vähän, että nämä on niin kuin aika avokätisiä nämä meikäläiset vakuutusjärjestelmät ylipäätänsä, että vähän itse kuulin sen niin, että niin kuin paapotaanko meillä juoppoja. Tästä tulee tämä moraalinen dilemma tai moral hazard, mikä viittasit tosi itsekin, että kun tämä on sosiaaliturva on toisaalta se on niin, sosiaaliturvaa, tämä vakuutuslaji on niin meillä tämä tytävakuutus, se on sosiaaliturvaa, mutta se on myöskin liiketoimintaa sen vakuutusyhtiölle, niin kun lähdetään niin kuin ikään kuin jotenkin niin kuin venyttämään näitä rajoja tämmöisillä niin kuin arvoilla, missä vaiheessa me menetetään ikään kuin se vakuutuskelpoisuus kokonaan. Tässä on niin kuin vaara. Tämä ei ole tietenkään ainut asia, mutta niin kuin tämä tulee vaan mieleen tämmöinen. Joo. Kyllä vähän tuohon tapaan, niin kun näitä vahinkotapauksia analysoi ja katsoi näitä, ja sitten kun ne tuli kuitenkin yllättävän paljon ja se linja vahvistui, niin niin varsinkin tuo niin kuin tällä vapaaehtoisella puolella, että kun ne on niin kuin vapaaehtoisia järjestelmiä, niin silloin tietysti voi ajatella, että sen vakuutuskannan, sen vakuutuskollektiivin tulisi olla niin kuin tiettyjen raamien puitteissa. Ja sitten kun se on iso massa, niin siellä tietysti se, että
osa varmasti lukee ne vakuutusehdot ja toteaa, että jos siellä on mainittu, että jos olet alkoholin vaikutuksen alaisena, niin, niin sun korvauksia voidaan vähentää tai alentaa, niin voi ottaa se niin kuin tosissaan. Ja sitten taas toiset ei ota sitä niin tosissaan, niin kyllähän se sellainen pieni niin kuin moraalinen dilemma voi tulla niin kuin tämän vakuutusjärjestelmän kannalta. Tietysti sitten näissä lakisääteisissä vakuutuksissa, niin tietysti niin kuin se, just tämä työtapaturma- ja ammattitautivakuutus, kun se on tietysti niin selkeästi niin kuin sosiaalivakuutus, niin se aspekti ehkä siinä sitten vähän korostuu, että ollaan ehkä sitten sillain vähän avokätisempiä, ja tämä tendenssi on niin kuin muuttunut sieltä vuoden 48 laista ja näin poispäin. Mutta että tietysti voi tulla niin kuin mielenkiintoisia tilanteita, niin kuin tuossa vähän mainitsinkin, että kun tämä huumeiden käyttö yleistyy ja huumeiden vaikutukset voi olla monenlaisia, ja jotkut piirit ajaa vaikkapa sitä, että pitäisikö joku kannabis niin kuin laillistaa sen käyttö ja niin poispäin, niin en mä tiedä, miten tuossa laissahan on määritelty se, että huumausaineen vaikutuksen alaisena ja niin poispäin, mutta että onko teille tullut esimerkiksi semmoisia tapauksia vielä, että on niin kuin huumeiden vaikutusta jouduttu arvioimaan? Saanko paikalla kommentoida? Ainakin vahinkokuvausten tarkastelun perusteella maininnat on hyvin harvinaisia, että vaikka on yritetty etsiä, niin käytännössä ei ole juurikaan löydöksiä. Joo. Mites teillä nykyään muuten, niin se väikkäritilanteessa, niin oli vähän ylipäänsä niin kuin mistä tahansa instansseista, kun haki näitä tapauksia, niin ei ollut kauheasti niin kuin hakusanoja tai tilastoitu sillä alkoholin tai huumeiden perusteella, että onko semmoista, niin kuin ajattelin, vastaisia tutkimuksia varten, että onko teillä niitä mietitty? Mä luulen, että tässä on semmoinen kysymys, että nämä on semmoisia tabuja, että siinä on todella korkea kynnys kirjoittaa, vaikka olisi ollut selvempikin tapaus, tai siis selvästi humalassa, sinne vahinkokuvaukseen siitä mitään. Siinä on varmaan niin kertainen suodatin jo, että kun tehdään vahinkoilmoitus. Tämä on ihan mutukohtaa. Joo. Kyllä. Joo, että kyllä toi, tietysti toi alkoholi, että siihen liittyy näitä tämmöisiä niin kuin moraalisia kysymyksiä, ja se niin kuin juridisesti vielä tuossa väitöskirjassakin mainitsin, että se alkoholin käyttö, niin että kun jossain vahinkotapauksissa on puhuttu siis juridiikan puolella tämmöistä niin kuin vaaralle antautumisesta, eli esimerkiksi jos alkaa harrastaa jotain vaarallisia lajeja tai tämmöisiä, niin niitä on niin kuin helposti niin kuin rajattu esimerkiksi vakuutusturvan ulkopuolelle. Jotain harrastuksia, että siinä pitää ottaa niin kuin erityinen vakuutus sen varalle, että harrastat jotain vuorikiipeilyä tai jotain muuta extreme-lajia ja niin poispäin. Että, ja siinähän on tosiaan tämmöinen, että antaudutaan tietoisellekin vaaralle. Tietysti jossain kohtaa tuli niin kuin itsellä mieleen, että jos kovasti paljon juo alkoholia ja on kovasti paljon päihtyneenä, niin varmaan kaikki yleensä tietää sen alkoholin vaikutukset etukäteen, niin olisiko siinä joku tämmöinen vaaralle antautuminen, mutta se ehkä menee vähän liian pitkälle sitten jo yhteiskunnassa, että kuitenkin on tämmöinen liberaali näkökulma, että yksilöt saa tehdä mitä haluaa vapaa-ajalla. Se on ihan hyvä pointti. Täällä oli muuten yksi kommentti vielä. Mä aion kommentoida just sen niin kuin liikenteen puolella, että siellähän on. Siis ei ehkä vahingossa vielä, mutta sen, että kaikissa näissä niin kuin tarkastuksissa tai huumeiden, miten se on lisääntynyt. Joo. Meillä, että siitä on ihan niin kuin mainitaan kauheammin. Ja sen puolenhan sitten tietenkin kans onnettomuudet lisääntyy. Joo, ja Arnohan mainitsi tuossa väitöskirjassaan keskeisenä johtopäätöksenä, että siellä liikennepuolella tämä syy-yhteyden määrittely on selkeämpää. Ja mulla tuli mieleen, että eikö siinä ole niin kuin sekin, että siellä niin kuin säännöllisesti kaikki puhallutetaan. Kyllä. Pyskin on ihan kuitenkaan. Niin. Joo. Siis työtä. Tämä epäsymmetrisen tiedon ongelma on niin kuin pienempi, mutta sitten jos ajatellaan niin kuin vapaaehtoisella puolella, niin monihan voi ilmoittaa sen vahingon vasta seuraavana päivänä tai näin poispäin. Ja silloin ei niin kuin, tietysti jos on joutunut menemään jonnekin ensiapuun, niin sitten tietysti siellä voidaan niin kuin puhalluttaa kyllä, mutta
Että joo, nämä on erilaisia. Joo. Täällä jatketaan vielä. Joo, se on just on. Missä työtapoturmissa tulee esille, jos ne sairaalassa tai ihan siellä poliisipaikan päällä, kun sanot törkeä niin kuin, silloin se saattaa tulla esille, mutta puhutaan ne menee seuraavana päivänä ja kuka sitten sanoo, kuka kertoo. Kyllä. Joo. Janne täällä kommentoi. Ihan sitten vielä tuohon korvattavuuden käytännön muodostumiseen. Tässä sosiaalivakuutuksessa on varmaankin muodostunut vuosikymmeninä, jolloin perheessä on ollut vain yksi ansionsaaja. Eli sillä on varmaankin tämmöinen perhettä suojava vaikutus, että siitä on korvattu sitten jotakin. Joo, joo, toi varmaan pitää paikkansa. Just ehkä toi kohtuullisuusnäkökulma, mikä siellä määriteltiin, niin se voi johtua, tai siis vaikuttaa just tähän. Ja kyllä sitä vähän niin kuin muissakin jossain palovahingossakin, niin kun siinä oli tämä perhehuoltaja kuollut ja sitten se talo jossain määrin tuhoutui siinä, niin sitten vakuutuslautakunta pienensi sitä vähennyksen määrää, ja koska se sanktiohan olisi kohdistunut tietyssä mielessä vähän niin kuin ulkopuolisiin, kun siinä oli alaikäisiä lapsia ja sitten niin kuin vaimo ja tämmöiset, että heille aiheutui siitä sitten, niin kuin se rangaistus kohdistui tavallaan heihin, koska tämä oli kuollut tämä itse päähenkilö siinä. Ja kyllä tämmöisiä tuolla vapaaehtoisella puolellakin jonkin verran on. Että. Kiitoksia vielä kerran Arno tästä. Jää toki kuuntelemaan. Joo, ilman muuta. Kiitos teille. Oli kiva saada olla mukana ja kiva, että tuli kysymyksiä, niin kiitos teille. Kiitos, ja pidetään nyt tauko. Me ollaan ihan pikkasen myöhässä, mutta jatketaan tuossa 13.30, ja pidetään ihan normaalin mittainen tauko. Niin, kello alkaa olla puoli luvattu. Tauko ohi ja siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Seuraavaksi vuorossa tosiaan filosofian tohtori Arto Luoma. Sitten tutkimusta vakaviin liikenneonnettomuuksiin vaikuttavista taustatekijöistä. Tosiaan taas luntattuna sieltä Arton laatimasta raportista, niin tässä tutkimuksessa oli tarkoituksena selvittää kuolemanjohtaneisiin liikenneonnettomuuksiin vaikuttavia tekijöitä erilaisiin tilastollisiin menetelmiin. Ja tarkastelussa oli nyt sitten tämmöisiä muuttujia kuin kuljettajan ikä, kuljettajan luopumus, liittymäsi äskeiseen aiheeseen, ylinopeus sekä henkilöauton vuosimalli ja sitten edellisten mainittujen muuttujien lisäksi tarkasteltiin vielä sairauskohtausten, nukahtamisten, itsemurhien ja huumaavien aineiden käytäntöosuuksia kuolemaan johtaneessa liikenneonnettomuudessa. Kun kaikki huomaa, niin nämähän on kaikki sellaisia muuttujia oikeastaan, no ehkä henkilöauton vuosimallia, jotka ovat hyvin relevantteja tarkastelukohteita myös työtapaturman vakuuttamisen puolella. Ja kun se tutkitaan, niin tämmöiset asiat pitää aina selvittää. Että sillä lailla niin analogia on selkeä meidän vakuutuslajiin. No meitä nyt sitten kovasti kiinnostaa se, että tietenkin siellä liikennepuolella, että mitä tämä tutkimus paljasti näistä syy-yhteyksistä muuttujien ja vahinkojen välillä. Ja sitten myöskin toisaalta tutkimusmenetelmistä ollaan kiinnostuneita. Että meillä on tämmöisenä pitkäkestoisena strategisena teemana, yhtenä teemanakin, tilastoanalytiikan ja analyysimenetelmä. Kehittäminen ja senkin takia nyt sitten herätti kovasti kiinnostusta, että voisiko tämmöistä niin kuin, ja pitäisikö niistä vastaavan kaltaista tarkastelua ehkä soveltaa jossain vaiheessa meidänkin aineistoihin ja onko se mahdollista. Mielenkiintoista kuulla niin kuin tutkijan itsensä näkemys myöskin siitä, että miten nämä niin kuin tutkimusmenetelmät sinun mielestä tässä kohtaa toimi tai mitä ehkä tekisit sitten toisin nyt, jos tekisit vastaavan tutkimuksen. Tämmöisiä kysymyksiä myöskin sitten, että nämä oli nyt ne valitut muuttujat, että oliko nämä niin kuin
mielestäsi osuvia, mielekkäitä ja ehkä olisi valinnut sitten jotain muita muuttujia. Nämä kaikki tämmöiset asiat on tietysti sitten hyvä ottaa huomioon, jos ja kun suunnitellaan ehkä mahdollista jatkoa tälle meidän näkökulmasta. Mitkä niin kuin muuttujat mahdollisesti tämän tietämyksen, uuden tietämyksen perusteella olisi niin kuin erityisen merkitseviä, jos lähdettäisiin mallintamaan liikenneonnettomuuksia, jotka ne tekivät. Tällaisella taustalla niin luovutan puheenvuoron Artolle. Ole hyvä, Arto. Joo, kiitos. Yritän tässä jakaa nyt sitten oman näyttöni ja tässä on tämä diat. Toivottavasti tämä näkyy nyt sinne. Kyllä näkyy. Ja kuuluu myös. Joo, ja tosiaan hyvää iltapäivää kaikille kuulijoille. Ja tosiaan tässä nyt tosiaan tutkitaan nimenomaan näitä kuolemaan johtaneita onnettomuuksia. Että ehkä tämä alkuperäinen otsikko oli aavistuksen verran harhaanjohtava, kun siinä puhuttiin vakavista liikenneonnettomuuksista, että vakavia liikenneonnettomuuksiahan on myös varsinkin vakavat loukkaantumiset. Mutta nyt tässä oli nimenomaan käytössä tällainen aineisto Onnettomuustietoinstituutista, jossa oli näitä tutkijalautakuntien tutkimia kuolemaan johtaneita tieliikenteessä tapahtuneita onnettomuuksia. Ja tämmöistä aineistoa nyt käsittelin. Tosiaan tämä ehkä esittelen lyhyesti itseeni, että olen tosiaan Arto Luoma ja olen toiminut tilastotieteen opetustehtävissä ja tilastotieteen tutkijana ja lähinnä Tampereen yliopistossa ja Jyväskylän yliopistossa ja nyt olen lähinnä omaishoitajana tällä hetkellä, mutta olen myös tämmöisenä itsenäisenä tutkijana tällä hetkellä. Ja sitten vähän aikaa olin töissä myös vakuutustieteen oppiaineessa Tampereen yliopistolla ja silloin lähti idea tästä tämmöiseen vakuutukseen liittyvästä tutkimuksesta ja sain tietää mahdollisuudesta hakea tämmöistä stipendiä, jonka avulla voisi tutkia näitä hyödyntää näitä Onnettomuustietoinstituutin aineistoja. Että siellähän on tosiaankin tämä tämmöinen rekisteri, jossa on talletettu numeerisessa muodossa nämä tutkijalautakuntien tutkimat kuolemaan johtaneet onnettomuudet, mutta sitten on myös tämmöinen vakuutusyhtiöiden liikennevahinkotilasto, mutta tosiaan tämä ensin mainittua nyt lähdin hyödyntämään. Ja tosiaan mä tilastotieteilijänä tietysti olin lähinnä kiinnostunut todennäköisyyksistä, että miten paljon nämä erilaiset mahdolliset riskitekijät vaikuttavat sitten näihin onnettomuuksien todennäköisyyksiin. Ja tässä pohdiskelin mielessäni, että mitä on mahdollisia riskitekijöitä. Ja nyt nämä, joita tässä käsittelen tässä nyt seuraavassa, on lueteltu kuljettajan ikä ja kuljettajan veren alkoholipitoisuus ja ajoneuvon mahdollinen ylinopeus, sitten tämä auton ikä ja sen vuosimalli, niin nämä olivat tämmöisiä konkreettisia mahdollisia tutkimus- tai tämmöisiä muuttujia, jotka tuli mun mieleeni. Ja sitten tehtiin tämä tutkimussuunnitelma ja sitten se Onnettomuustietoinstituutissa, tai silloin se ei ollut vielä
tällä nimellä ei ollut olemassa onnettomuustietoinstituuttia, vaan oli tämmöinen kuin vakuutusyhtiöiden liikenneturvallisuustoimikunta, ja siellä sitten hyväksyttiin nämä tutkimusaiheet, ja sain tosiaan tämä aineiston käyttööni. Vielä näistä yhteistyökumppaneista, niin todellakin Lasse Koskinen vakuutustieteestä Tampereen yliopistolta, niin hän rohkaisi lähtemään tällaiseen tutkimukseen, ja sitten häneltä olen saanut sitten matkan varrella rohkaisua ja palautettakin, ja sitten kun olin siellä Jyväskylän yliopistossa, olin tilastotieteen lehtorina, niin silloin lähinnä sain muiltakin palautetta, mutta lähinnä Jukka Nyblomilta, hänen kanssaan sitten vähän enemmän pohdittiin näitä asioita yhdessä, että hän on siellä tilastotieteen emeritusprofessorina. Mutta tietenkin, jos tässä tutkimuksessa on jotain virheitä, niin otan niistä itse vastuun itselleni. Ja sitten vielä vähän tästä tästä sisällöstä, niin esittelen tutkimusongelmaa, sitten näitä käytettyjä aineistoja. Tämä Onnettomuustietoinstituutin aineiston lisäksi olen hyödyntänyt myös muunlaisia aineistoja. Esittelen lyhyesti menetelmiä, ja siinä osuudessa on joitain matemaattisia tilastollisia kaavoja, mutta on tarkoitus kuitenkin pitää tämä esitelmä yleistajuisena, että ei ole tarkoitus juuttua niihin pitkäksi aikaa. Ja sitten ja varmaan nämä lopputulokset on hyvin yleistajuisia, ja sitten esittelen lopuksi lyhyesti päätelmiä, ja yritän ottaa huomioon myös nämä Mikan toivomukset näiden päätelmien suhteen. Ja se on tosiaankin monia tekijöitä, on hyvin paljon erilaisia tekijöitä, jotka vaikuttaa tieliikenteen turvallisuuteen. Ja tosiaankin tässä keskitytään näihin kuolemaan johtaneisiin onnettomuuksiin. Ja nämä riskitekijät, joita tässä tarkastellaan, on kuljettajan ikä, veren alkoholipitoisuus, ylinopeus ja auton vuosimalli. Tosin tässä tutkimuksessa tosiaan myös tätä auton vuosimallia olen tutkinut, mutta nyt tässä esitelmässä niin kun, mä vähän jätän tämän viimeisen, eli auton vuosimallin sitten pääosin pois. Ja tosiaan näissähän yleensä puhutaan niin sanotusta välittömästä riskistä, että on tämmöinen välitön riski, joka sitten käynnistää sen prosessin, joka johtaa siihen liikenneonnettomuuteen, että esimerkiksi nukahtaminen, kuljettajan nukahtaminen, mutta sitten on tämmöisiä niin kuin taustalla vaikuttavia niin sanottuja taustariskejä, jota voi olla esimerkiksi kuljettajan väsymys. Ja nyt tosiaan tässä nyt tarkastelen nimenomaan näitä taustariskejä ja taustatekijöitä, jotka omalta osaltaan voi sitten kuitenkin lisätä sen onnettomuuden todennäköisyyttä. Ja tässä nyt mä olin henkilökohtaisesti ainakin kiinnostunut tästä näiden eri tekijöiden riskistä, että kuinka paljon ne sitten niin kuin tilastollisessa mielessä lisää sitä onnettomuuden riskiä, ja sitten jollain lailla suhteuttaa näitä toisiinsa, että miten suuria nämä eri tekijät niin kuin suhteessa toisiinsa on. Ja siinä käytetään sitten tämmöisiä niin kuin riskisuhteita tai suhteellisia riskejä. Ja sitten voidaan myös tarkastella sitä kokonaisriskiä, että kuinka suuren osuuden nämä eri tekijät sitten vaikuttaa tai muodostaa näistä kaikista kuolemaan johtaneista liikenneonnettomuuksista. Että toisaalta siinä voi olla sellaisia riskejä, jotka ovat itsessään niin kuin
hyvin suuria, eli esimerkiksi törkeä rattijuopumus aiheuttaa hyvin suuren riskin, mutta voi olla myös tällaisia, ja sitten tietysti mitä enemmän sitä alkoholia on veressä, niin se suurempi riski on, mutta sitten siinä täytyy ottaa myös huomioon se, että kuinka yleinen se tapahtuma on tai kuinka yleisesti se riskitekijä esiintyy, sanotaan liikennevirrassa, ja se taas vaikuttaa sitten siihen, että kuinka suuri se kokonaisriski on, eli kuinka suuri osuus sitten näistä kaikista kuolemaa johtaneista liikenneonnettomuudesta sitten loppujen lopuksi aiheutuu tästä riskitekijästä. Ja tosiaankin tässä näistä aineistoista, tämä pääasiallinen aineisto on tämä kuolemaa johtaneet liikenneonnettomuudet Suomen teillä vuosina 2005-2014. Että vuonna 2016 aloittelin tätä tutkimusta ja silloin oli tätä aineistoa käytössä vuoteen 2014. Sitten sen jälkeen olen pikkuhiljaa ja osittain muun työn ohessa sitten tehnyt tätä tutkimusta. Ja sitten seuraavaksi esittelen sitten vähän näitä tilastollisia menetelmiä tai ensin oikeastaan näitä aineistoja. Elikkä tosiaan nämä pääasiallinen tutkimusaineisto, kuten jo mainitsinkin, on tästä Onnettomuustietoinstituutin ylläpitämästä rekisteristä, johon tallennetaan numeeriset tiedot tutkijalautakuntien tutkimista kuolemaa johtaneista liikenneonnettomuuksista. Mutta nyt sillä lailla rajasimme tätä tutkimusta ja aineistoa, että tarkastellaan nimenomaan moottoriliikenneonnettomuuksia siinä mielessä, että jossain moottoriajoneuvossa ollut henkilö on kuollut. Eli tässä ei nyt ole mukana sellaisia, että autolla olisi ajettu jonkin jalankulkijan päälle ja sitten ainoastaan se jalankulkija olisi kuollut. Eli tässä on aina jossain moottoriajoneuvossa joku on kuollut. Ja sitten ollaan vielä rajattu sillä lailla henkilöauto-onnettomuuksiin, että näissä onnettomuuksissa on aina yhtenä osallisena henkilöauto. Että tosi voi olla sitten kaikkea muutakin, että kuorma-autoja, busseja tai kevyttä liikennettä ja mitä tahansa lisäksi, mutta yleensä aina mukana oli henkilöauto. Sitten tosiaan, kun halusin laskea näitä riskisuhteita ja myös näiden onnettomuuksien todennäköisyyksiä, niin sitten pian huomasin, että pelkästään niitä ei voi pelkästään tämä onnettomuusaineiston perusteella päätellä, vaan tarvitaan myös sellaista ikään kuin taustatietoa siitä, että miten yleisiä nämä riskitekijät on. Ja siinä oli sitten tässä alkuvaiheessa mulla ei ihan tarkkaa käsitystä edes ollut, että millä tavoin on mahdollista niin kuin sitten saada käsiin tämmöisiä niin kuin tilastoja tai aineistoja, joiden avulla näiden eri riskitekijöiden yleisyyttä niin kuin ylipäätään liikenteessä voisi määrittää. Mutta sitten tässä matkan varrella sitten kyllä ihan niin kuin olen osittain positiivisesti yllättynyt, että miten hyvin sitten kuitenkin on näitä niin sanottuja taustajakaumia pystyin tässä selvittämään. Yksi on tämmöinen valtakunnallinen henkilöliikennetutkimus vuosilta 2010-2011. Siinä yleensä tutkitaan suomalaisten liikkumista. Ei tämmöistä ammattimaista liikennettä, mutta yksityishenkilöiden liikkumista,
että erilaisia liikkumismuotoja ja sitten selvitetään, että kuinka paljon liikennesuoritteesta sitten kun jakautuu sitten näiden eri liikkumismuotojen välille. No tätä aineistoa mä käytin siinä yhteydessä, kun halusin tutkia, että missä määrin niin kuin liikenteessä on tämä liikennesuoritus niin kuin jakautuu niin kuin eri ikäisten ihmisten osalle. Halusin tutkia tätä kuljettajan iästä aiheutuvaa riskiä. Sitten kun lähdin tutkimaan tätä alkoholin aiheuttamaa riskiä, niin siinä oli niin kuin oleellista tietää, että kuinka paljon sitten yleensä liikenteessä ajetaan alkoholin vaikutuksen alaisena, kuinka paljon on, kuinka suuri osuus on ihan selvinpäin ja kuinka osa on niin sanotusti maistelleita, eli on pikkusen juoneet alkoholipitoisia juomia, mutta ei kuitenkaan rattijuopumuksen raja ylity, ja sitten kuinka paljon on näitä varsinaisia rattijuoppoja. No tässä olen hyödyntänyt valtakunnallisen ratsiatutkimuksen tuloksia ja käyttänyt nimenomaan niiden vuosien tuloksia, joilta myös tämä pääasiallinen onnettomuustietoinstituutin aineistokin on. Mutta sitten tämä tilasto on vähän niin kuin, sanoisiko vähän semmoinen karkea, että siinä on pelkästään tiedot siitä, että mikä osuus puhallutettujen määrä ja sitten, että mikä osuus on selvinpäin, mikä osuus maistelleita ja mikä osuus sitten rattijuoppoja, mutta siinä ei esimerkiksi ilmene, että mikä osuus rattijuopoista olisi törkeitä rattijuoppoja tai sitten näistä maistelleista ei ole sen tarkempaa tietoa, että onko he vähän maistelleita vai vähän enemmän maistelleita. Ja tässä minulla tutkimuksena raja oli se, että kun on 0,2 promillea tai vähemmän, niin sitten oli vähän maistellut. Ja sen tähden mä täydensin tätä käyttäen tämmöistä näitä niin sanotun Uudenmaan ratsiatutkimuksen tuloksia, joista on julkaistu raportteja vuosien 1990-2008 osalta. Ja sitten tästä on niin sanottuja lintujulkaisuja olemassa, jossa erikseen tarkastellaan, minkälaisia ihmisiä on nämä rattijuopot, ja sitten toisessa julkaisussa tarkastellaan näitä maistelleita. Ja tämä oli semmoinen hyvin kattava tutkimus ja tutkimusjulkaisu, mutta siinä se tietysti tässä oli pieni ongelma, että tämä aikaväli nyt ei ihan täysin vastaa tätä mun tutkimusaineiston aikaväliä, mutta mä yleisesti käytin sitten näitä vuosien 2005-2008 tuloksia, eli ne sitten vastaa tätä mun tutkimuksen aikaväliä, taikka liittyy siihen. Ja sitten, ja tämä oli muutenkin hyvä tämä Uudenmaan ratsiatutkimukset, että niissä ei nyt ollut pelkästään tietoja siitä, että liittyen tähän alkoholiin, vaan myös sitten tehtiin vapaaehtoisille erilaisia haastatteluita, joissa sitten tehtiin kysymyksiä esimerkiksi matkan tarkoituksesta ja päämäärästä ja sitten näitä erilaisia taustatekijöitä, ikää ja sukupuolta ja tämän tyyppisiä asioita, niin nämä oli todella hyödyllistä informaatiota. Sitten kun mä tutkin tätä ylinopeuden aiheuttamaa riskiä, niin sitten siinä selvisi, että jos mä haluan tietää, kuinka paljon yleensä ajetaan ylinopeuksia, niin silloin ei tarvitse olla tämmöisten karkeiden yhteenvetotilastojen varassa, vaan on käytettävissä tämmöistä avoimesti
internetissä saatavilla olevaa tietoa, eli tuota, tämmöisiltä automaattisilta liikenteen mittausasemilta, että niistä lähinnä saa selville sitten nämä autojen nopeudet, mutta sielläkin on sitten niin kuin sillä lailla, että siinä niin kuin näkee, että onko henkilöautoja tai henkilöautot ja pakettiautot on siinä niin kuin yhdessä, että niitä ei voinut siitä kuitenkaan erotella. Ja sitten lopuksi, kun tutkin tätä ajoneuvojen ikään ja vuosimalliin liittyvää riskiä, niin silloin oli oleellista tietää se liikennesuorite, eli mikä osa tästä tutkimusaikavälin liikennesuoritteesta sitten koostuu näistä eri vuosimallien autoista, ja silloin mä käytin tämmöistä Traficomin ajoneuvojen avointa dataa sitten, ja siellä pystyi päättelemään esimerkiksi, että tai sieltä näkee nämä, että kuinka paljon, tai sieltä saa sen ajantasaisen kuvan, että paljonko on näitä rekisteröityjä moottoriajoneuvoja ylipäätänsä käytössä. Ja sitten joitain katsastukseen liittyviä tietoja, tai nimenomaan se matkamittarilukema, ja sitten kun verrataan kahden peräkkäisen vuoden tietoja, niin sitten voi selvittää, että kuinka paljon sitten keskimäärin eri-ikäisillä autoilla on ajettu sitten kilometriä niin kuin yhden vuoden aikana. Ja tällaisia aineistoja. Sitten lyhyesti tästä riskisuhteista, eli tämmöisenä tilastollisena mittarina käytin riskisuhdetta, joka on ehkä varmaankin tuttu, jotka on niin kuin tekemisissä epidemiologisten aineistojen tai epidemiologisen tai lääketieteellisen tutkimuksen kanssa. Ja tässä yksinkertaisesti nyt verrataan onnettomuuden todennäköisyyksiä kahdessa eri tilanteessa. Että yleensä pelkästään se onnettomuuden todennäköisyys niin kuin ei välttämättä kerro paljon, että se yleensä on jokin hirmuisen pieni luku, jos ajatellaan, että tiettynä aikana tapahtuisi jokin onnettomuus, niin se luku voi olla hyvin pieni ja se itsessään ei kerro paljon mitään, mutta sitten kun sitä verrataan sitä todennäköisyyttä siihen tapaukseen, että sitä riskitekijää ei ole olemassa, tai että esimerkiksi verrataan, että mikä on todennäköisyys, että rattijuoppo ajaa kuolemaan johtaneen liikenneonnettomuuden, verrataan siihen todennäköisyyteen, että hän olisi ihan selvinpäin, niin silloin saadaan tämmöinen niin kuin hyvin tulkittavissa oleva luku. Ja nyt sitten, eli tässä nyt tämä on kaava, mä en tiedä näkyykö tämä mun kursori täällä, niin tässä tämä on yksinkertaisesti tämä A viittaa todennäköisyyteen ja sitten ehkä todennäköisyys tämän tietyn riskitekijän esiintyessä verrataan siihen tilanteeseen, että todennäköisyys, että riskitekijää ei esiinty, mitä vastaa tuo arvo X0. Mutta sitten tosiaan tässä on nyt huomattava se, että tätä ei suoraan voi päätellä sieltä onnettomuusaineistosta, vaan tosiaan tarvitaan sitten tämmöistä niin kuin ikään kuin tausta-aineistoa siinä, eli tässä on sieltä onnettomuusaineistosta voi lähinnä päätellä sen, että jos onnettomuus tapahtuu, niin millä todennäköisyydellä sitten se riskitekijä on siellä mukana, eli millä todennäköisyydellä esimerkiksi se, tai mikä onnettomuus, niin osuus niistä onnettomuuksista on sellaisia, että niissä kuljettaja on ollut rattijuoppo. Sitten niin sanotulla Bayesin kaavalla voidaan kääntää tämä todennäköisyys niin kuin toisinpäin, eli saadaan tämä onnettomuuden todennäköisyys ehdolla, että kuljettaja on ollut rattijuoppo, mutta sitten
tässä tosiaan niin kuin edellyttää tämä laskenta, edellyttää näiden taustatodennäköisyyksien tuntemista, että esimerkiksi sitä ylipäätään, että kuinka paljon siellä esiintyy niitä rattijuoppoja. Ja, ja sitten tässä on tämmöinen vähän tästä menetelmäpuolesta vielä, niin tässä sovelsin myös tämmöistä niin sanottua kausaalianalyysiä. Siellä Jyväskylän yliopistossa harrastetaan tätä enemmän, että periaatteessa niin kun tilastollisesti havaitaan tämmöisiä korrelaatioita, niin niistä ei yksinään pysty päättelemään välttämättä näitä syy- ja seuraussuhteita. Että voi olla tämmöisiä niin kun sekoittavia tekijöitä, jotka vaikuttaa siihen asiaan myöskin. Eikä tässä on esimerkki, ja sitten voi jollain lailla johtaa, jos näitä ei oteta huomioon, niin se voi jollain lailla johtaa vääränlaisiin johtopäätöksiin. Että jos ajatellaan nyt vaikka tätä veren alkoholipitoisuutta, niin, niin tässä menee suora nuoli tähän liikenneonnettomuuteen. Se voi vaikuttaa sen liikenneonnettomuuden, mutta sitten on myös mahdollista, että se veren, jos on alkoholin vaikutuksen alainen, niin se voi vaikuttaa tähän ylinopeuteen tai ylinopeutta, ja sitten myös se ylinopeus voi vaikuttaa sitten siihen liikenneonnettomuuden toteutumiseen. Sitten, sitten tässä on esimerkiksi tämä kuljettajan ikä, niin se kuljettajan ikä voi vaikuttaa sillä lailla kahdella tavoin. Se voi vaikuttaa suoraan, että jos on tämmöinen vaikka juuri kortin saanut kokematon kuljettaja, niin se voi lisätä liikenneonnettomuuden riskiä, tai sitten se voi myös vaikuttaa siihen todennäköisyyteen, että hän on nauttinut alkoholia, ja sitä kautta se voi vaikuttaa siihen lopputulokseen, todennäköisyyteen. Sitten tämä viikon aika, ja sillä mä tarkoitan aikaa vuorokaudesta, mutta myös, että onko kyseessä viikonloppu vai ei, niin se ajankohta voi vaikuttaa siihen, että kuinka suurella todennäköisyydellä ihminen on niin kuin alkoholin vaikutuksen alainen. Mutta toisaalta se voi vaikuttaa ihan suoraankin tähän liikenneonnettomuuden todennäköisyyteen, että jos se tapahtuu vaikka yöllä, niin voi olla väsynyt. Tietysti tässä kuviossa voisi olla vielä yhtenä pallurana toi väsymystila, mutta tämä on vähän yksinkertaistettu kuvio, ja tässä on varmasti paljon muitakin tekijöitä. Ja, ja sitten myös tämä viikon aika voi vaikuttaa tähän, sillä myös tähän kuljettajan ikään, eli se voi vaikuttaa sitten tähän jakaumaan, että missä suhteessa esiintyy eri ikäisiä kuljettajia siellä liikenteessä. No periaatteessa nämä kaikki voisi ottaa huomioon tässä analyysissä, ja sitten on olemassa tietyt tilastolliset kaavat sitten, joilla voi korjata näitä mahdollisten selittävien muuttujien vaikutusta, mutta nyt mä en siitä ehkä ota sen enempää. Ja sitten tässä voidaan piirtää myös tämmöisiä suhteellisen riskin käyriä, jos tämä on jollain lailla, tämä riski on jollain lailla jatkuva muuttuja, esimerkiksi se veren alkoholipitoisuus. Tästä ei sen enempää. Mä ehkä nyt lähden heti kuvailemaan sitten lähinnä tätä kuljettajan ikää, niin tässä on nyt tässä taulukossa on sitten tarkasteltu erilaisia ikäryhmiä, ja sitten täällä vasemmassa puolessa on tämä liikennesuorite. Se on nyt annettu tuhansina kilometreinä vuorokautta kohti, ja sitten tässä on nämä onnettomuuksien määrät sitten tässä aineistossa. Ja sitten tosiaan tämä liikennesuorite saatiin sieltä sen tausta-aineiston perusteella tai sen Suomi liikkuu -tutkimuksen perusteella, ja sitten näiden perusteella voidaan laskea nämä riskisuhteet. Ja sitten tässä nyt lasketaan näitä todennäköisyyksiä aiheuttaa se liikenne onnettomuus, ja tässä nyt sitten yleensä se tutkijalautakunta määrittelee sitten sen osallisen,
jolla ajatellaan olevan suurempi osuus sen onnettomuuden syntyyn. Ja tässä tarkastellaan nimenomaan niitä aiheuttavia kuljettajia ja niiden ajoneuvoja. Ja silloin niiden lukumäärä on sama kuin se onnettomuuksien lukumäärä. Ja tässä nyt havaitaan, että esimerkiksi tämä alle 19 tai enintään 19-vuotiailla tämä riski on noin 10-kertainen verrattuna 25-64-vuotiaisiin, joka on tässä tämä ikään kuin tämä vertailuryhmä. Ja sitten siellä myös toisessa päässä nämä vanhimmat kuljettajat, 80-vuotiaat ja sitä vanhemmat, niin silloin myöskin se riski näyttää olevan noin 10-kertainen, eli todennäköisyys on noin 10-kertainen, että tämä kuljettaja aiheuttaisi tällaisen kuolemaan johtavan liikenneonnettomuuden verrattuna tähän niin kuin pienimmän riskin ryhmään. Mutta mä tein tässä myös toisenlaisia tarkasteluja, joka näkyy tällä oikealla puolella, ja siinä niin kuin tarkastellaan ylipäätänsä osallisia ajoneuvoja tai osallisia kuljettajia, kuinka se nyt halutaan sanoa, koska voi myös ajatella, että niillä muilla kuljettajilla kuitenkin on saattanut olla jonkinlaista roolia siihen onnettomuuden syntyyn. Ja sitten yleisesti havaittiin, että nämä riskisuhteet on saman suuntaisia kuin tässä tarkasteltaessa aiheuttajia, mutta sitten kuitenkin nämä riski, kuitenkin ne on hiukan pienemmät, ja se varmaan johtuu, että siellä on niiden aiheuttajien lisäksi, siinä on nyt mukana ne, myös ne muut osalliset, ja se jollain lailla pienentää näitä riskisuhteita. Ja tässä on tämä vielä sama on niin kuin tämmöisenä graafina esitettynä. Mutta sitten tässä on vielä on esitetty sillä tavoin, että kun katselin näitä aikaisempia tutkimuksia aiheista, niin ne on sitten usein niin kuin esitettiin semmoinen ajatus, että osittain nämä tulokset johtuu siitä, että nämä vanhukset niin kuin kuolee näissä onnettomuuksissa helpommin, että he on niin kuin luustollisesti heikkorakenteisempia ja fysiologisesti heikompia, niin että saman intensiteetin onnettomuuksissa niin tämmöiset nuoremmat voi pysyä hyvin hengissä, mutta sitten nämä vanhemmat kuolla, että osittain tämä riskin lisääntyminen vanhuksilla perustuu tähän. Ja sen takia tässä tämä on nyt tämä ylin käyrä on nyt tämä yleensä riski aiheuttaa onnettomuus. Tämä on nyt todennäköisyyksinä eikä riskisuhteina, mutta sen käyrät on samanmuotoisia, oli siinä riskisuhteista tai todennäköisyyksistä kysymys. Ja sitten tämä yliviiva niin kuin on se todennäköisyys niin kuin aiheuttaa, mutta sitten tämä keskimmäinen käyrä tarkoittaa sellaista tilannetta, että joku muu kuolee kuin se kuljettaja itse, niin silloin ainakin täällä vanhemmassa ryhmässä niin se on huomattavasti niin kuin pienempi se riski, että joku muu kuin se kuljettaja itse kuolee. Ja sitten tässä oli vielä sellainen ajatus, että usein vanhuksen autossa on joku toinen vanhus, että se saattaa myös selittää osittain tätä suurempaa riskiä. Ja silloin tarkastelin vielä sitä, että todennäköisyyttä, että jossain muussa ajoneuvossa kuolee joku henkilö kuin se itse kuljettaja, niin se on tämä aliviiva, ja silloin tämä menee todellakin pieneksi ainakin täällä vanhimmassa ryhmässä. Mutta ja sitten vielä tässä on tämä, kiinnitettiin, tuolla otissa kiinnitettiin huomioon siihen, että nämä usein on niin kuin vanhuksilla saattaa johtua näistä sairauskohtauksista, ja nyt vielä tutkin sitä, että mikä osuus näistä on sitten
tällaisia onnettomuuksia, että se kuljettaja on saanut sairauskohtauksen. Jos katsotaan tätä vasemmanpuoleista taulukkoa, niin täällä on, katsotaan tätä 65 ja siitä vanhempien ihmisten ikäryhmää, niin peräti näissä yksittäisonnettomuuksissa, missä on ollut vain yksi ajoneuvo, niin niissä jopa 2/3 näistä kuolemantapahtumista niin kuin johtuu siitä, että se kuljettaja on saanut sairauskohtauksen, mutta sitten täällä nuorimmassa yli enintään 24-vuotiailla, niin niitä ei ole oikeastaan ollenkaan. Eikä tämäkin on yksi tämmöinen selittävä tekijä. No, mä sitten ehdin käymään läpi tätä alkoholin vaikutuksen alaisena ajamista. Ja tosiaankin tässä on tämä, tässä mä olen ryhmitellyt nämä seuraaviin ryhmiin. Eli tässä on nämä 0 promille ryhmä, eli selvinpäin ajajat. No mitenkäs tämä hyppii koko ajan edes takaisin. Ja sitten tämä 0,2 promille ja niin sanotusti vähän maistelleet. Sitten 0,2 promista 0,5 promilleen, niin vähän enemmän maistelleet. Ja sitten rattijuopot ja törkeät rattijuopot. Ja tässä on sitten edelleen tämmöinen taustajakauma. Tämä perustuu näihin puhallutuksiin, valtakunnallisiin puhallutuksiin. Ja sitten sitten edelleen tämä jakauma sitten niin kuin suhteessa siinä, että paljonko on sitten tapahtunut näitä onnettomuuksia näissä eri ryhmissä, ja sitten näiden perusteella voidaan laskea nämä riskisuhteet. Ja havaitaan tässä nyt, että jo tämä 0,2-0,5, niin se kasvattaa sitä riskiä jo lähes 10-kertaiseksi, tässä noin 9-kertaiseksi. Tässä on tämmöinen tietynlainen luottamusväli. Ja sitten täällä rattijuopolla se riski on jopa 40-kertainen verrattuna selvinpäin ajamiseen. Sitten törkeällä rattijuopolla jopa 1000-kertainen. Ja sitten tässä, niin kun, jos tarkastellaan näitä osallisia, niin nämä osallisten lukumäärät on tässä ainoastaan hiukan suurempia kuin nämä onnettomuuksien lukumäärät siinä tapauksessa, että kuljettajalla on ollut alkoholia veressä, josta voidaan päätellä, että melkein aina näissä tapauksissa on niin kuin se henkilö, jolla on ollut jonkin verran alkoholia, vähän tai enemmän, niin se on aina katsottu siihen onnettomuuden aiheuttajaksi. No, tässä on vielä sama sitten graafina. Tässä on logaritminen asteikko, muuten tämä näyttäisi aika hurjalta, tämä riskin lisääntyminen. Ja sitten tässä oli tässä yhteydessä tein sitten sitä kausaalianalyysiä ja yritin poistaa niitä riskitekijöitä, niiden riskitekijöiden vaikutusta. Ja tässä esimerkiksi tämä ajankohta. Ja tässä niin kuin havaitaan, että esimerkiksi yleensä viikonloppuisin esiintyy enemmän näitä rattijuoppoja kuin viikonloppuisin ja öisin esiintyy enemmän rattijuoppoja kuin tavalliseen työaikaan. Ja sitten mä laskeskelin sitten niin kuin näitä riskisuhteita, sitten pyrin korjaamaan näiden sekoittavien tekijöiden vaikutusta, ja ylipäätänsä sitten päädyin siihen, että nämä oli melko lailla samaa suuruusluokkaa, että tämä ei kuitenkaan, kun mä välillä epäilin, että voiko nämä todella olla nämä riskisuhteet näin suuria, vertasin aikaisempiin tutkimuksiin, ja sitten pohdittiin näiden mahdollisten sekoittavien tekijöiden osuutta, niin ainakin kun yritettiin ottaa huomioon näitä sekoittavia tekijöitä, niin se ei mitenkään kauhean
radikaalisti vaikuttanut näihin riskisuhteisiin. Ehkä pieniä poikkeamia niissä oli havaittavissa. Mutta mä en ehdi näistä nyt sen kummemmin. Mutta sitten tässä on kuitenkin huomattava sellainen, että sitten, jotta voitaisiin näitä käyttää näitä menetelmiä, niin pitäisi tuntea sitten tämä riskitekijän ehdollinen jakauma ehdolla nämä kaikki mahdolliset selittävät tekijät, ja se on jossain määrin haasteellinen, että osittain pystyin hyödyntämään tätä Uudenmaan tutkimuksen tuloksia, Uudenmaan ratsiatutkimuksen tuloksia. Ja tässä on vielä muutamia graafeja, niin tässä on tämä alkoholin esiintyvyys niin kuin yleensä liikenteessä, niin tässä nyt sitten nähdään, että se painottuu vahvasti tähän, että enintään 0,5 promillea, niin niin kuin suurin osa tästä todennäköisyysmassasta on tässä, ja sitten mutta sitten on tämä, eli niin kuin näyttäisi, että on suuri osa niin kuin kuljettajista pyrkii siihen, että jos se juo, niin se kuitenkin ei ylitä tätä rattijuopumusrajaa. Mutta sitten on tämmöinen toisenlainen jakauma tässä, tai tämmöinen ikään kuin tässä pitkä häntä, on tällaisia, jotka sitten ei oikeastaan välitä yhtään siitä, sitten kun se raja ylittyy, että paljonko sitä on siellä veressä. Ja sitten tämä perustuu tähän Uudenmaan ratsiatutkimuksen tuloksi. Sitten on tämmöinen toinen, tämän onnettomuusaineiston, kun tätä katsotaan, niin tässä on, nähdään tämä sama ilmiö, että tässä on niin kuin tämä, toisaalta on näitä tapaukset enintään 0,5 promillea, niin tämä niin kuin muodostaa oman ryhmänsä, ja sitten on tämä toinen, missä tämä rattijuopumuksen raja ylittyy, niin tässä on ikään kuin tämmöinen toinen jakauma, eli tässä on niin kuin kahden jakauman sekoituksesta kysymys. Ja tässä mä sovitin kahta erilaista tämmöistä parametrista mallia, joka kuvaa sitä riskin lisääntymistä, sitä niin sanottua eksponenttifunktiota ja polynomifunktiota, ja ne johtaa sitten tämmöisiin erilaisiin käyrän sovituksiin tässä, mutta siitä ehkä ei tässä sen enempää. Ja tässä on nyt nämä kaksi tilastollista mallia, jotka kuvaa sitten tätä riskin lisääntymistä, että tämä eksponenttimalli ja polynomimalli, ja noin 0,5 promillen humalassa niin nämä mallit antaa niin kuin saman tuloksen. Tämä eksponenttimallin sovitus, niin sen perusteella niin kuin mun veren alkoholipitoisuus lisääntyy noin 0,2 promillea, niin silloin se riski kasvaa noin 2,3-kertaiseksi. Ja tämä on jossain määrin niin kuin vertailukelpoinen edellisten tutkimusten kanssa. Mutta nyt mulla ehkä aika loppuu sillä lailla, että mä en ehdi tätä nopeusjakauman mallinnusta ehtiä käymään sen enemmän läpi. Siis tämä nopeuden riskin mallinnusta, eli minkälainen riski aiheutuu ylinopeudesta, mutta tosiaankin nämä tulokset on tarkoitus julkaista Onnettomuustietoinstituutin raportissa, eli siitä pääsette sitten tutustumaan tähän vähän tarkemmin. Mutta sitten tosiaan laskin vielä näitä tämmöisiä kokonaisriskejä, eli että miten paljon sitten nämä eri, mikä karkeasti sanottuna, että mikä osuus niin kuin näistä onnettomuuksista voidaan palauttaa niin kuin erilaisiin riskitekijöihin. Ja tässä nyt tämä törkeä rattijuopumus, nyt tässä oli hyvin merkittävä tämä 15,8%. Ja sitten tämä tavallinen rattijuopumus ja maistelleena ajaminen, ne aiheuttaa suurin piirtein saman suuruisen riskin, että todellisuudessa tämä rattijuopumus on tietysti paljon vaarallisempaa kuin maistelleena ajaminen, mutta koska rattijuopumus on paljon yleisempää
anteeksi, kun maisteleiden ajaminen on paljon yleisempää, niin ne aiheuttaa suunnilleen samankokoisen kokonaisriskin. Ja sitten tässä on myös näitä muita riskitekijöitä. Ja sitten ehkä, mä ehkä taidan jo mennä vähän yliajallekin, mutta näistä päätelmistä yleisesti, että kun sitten kuitenkin vertasin näihin aikaisempiin tutkimuksiin, niin nämä riskisuhteet oli ehkä samaa suuruusluokkaa tai hieman suurempia. Ja sitten kun ihmettelin näitä, että nämä riskisuhteet oli niin suuria, niin sitten todellakin myös niin kuin kirjallisuuden perusteella, että kun puhutaan mitä vakavammasta liikenneonnettomuudesta on kysymys, niin yleensä sen suuremmat ne riskisuhteet on. Että itse olettaisin, että tämä johtuu siitä, että näissä vakavissa onnettomuuksissa on tyypillisesti kysymys suurista nopeuksista, jossa on niin kuin pienet marginaalit ja silloin se jo näiden riskitekijöiden vaikutus korostuu. Ja tämän seuraavasta mä jo mainitsinkin, että tämä suuri riskisuhde ei välttämättä tarkoita suurta vaikutusta kokonaisriskissä. Ja vertailin myös tätä maistelleen ajamista ja tämmöistä törkeätä lievempää rattijuopumusta. Ja sitten tässä on vielä näitä jonkinlaisia tuloksia vähän niin kuin vedetty yhteen, eli että milloinka se riski kasvaa noin 10-kertaiseksi verrattuna niin kuin siihen, että sitä riskitekijää ei esiinny. Eli esimerkiksi silloin riski kasvaa noin 10-kertaiseksi, jos olet 80-vuotias tai vanhempi, tai veren alkoholipitoisuus on 0,4 promillea. Sitten tai ajat henkilöautolla, jonka vuosimalli on 2000, ja tällä verrataan sitten tämän aineiston uusimpiin autoihin, eli ehkä vuoden 2011 vuosimallia sitä uudempiin. Ja sitten tässä on myös näihin ylinopeuteen liittyviä riskejä silloin, kun ajetaan kesäolosuhteissa. Ja sitten riski kasvaa noin 100-kertaiseksi, jos veren alkoholipitoisuus on 1 promille. Ja sitten tosiaan vielä menetelmäpäätelmiä, että tosiaan ei ollut mahdollista päätellä pelkästään onnettomuusaineiston perusteella, vaan tarvitaan myös tämmöistä vertailutietoa. Ja tässä tutkimuksessa oli tosiaan mahdollista niin kuin hyödyntää näitä muita tutkimusaineistoja ja tilastoja, mutta kuitenkin näitä sekoittavia tekijöitä oli mahdollista hyvin rajallisesti kontrolloida. Ja sitten yksi mahdollisuus olisi käyttää tämmöisiä niin sanottuja tapausverrokkitutkimuksia, että pyrittäisiin esimerkiksi, jos tapahtuu joku liikenneonnettomuus, niin sitten, että hyvin vastaavissa olosuhteissa sitten pysäytettäisiin jotain autoilijoita ja sitten tehtäisiin heille haastatteluja, niin nämä olisivat hyvin suuritöisiä tutkimuksia. Sitten myös voidaan käyttää tätä alussa hiukan mainitsemani kausaalianalyysiä, mutta sekin aiheuttaa sitten tietynlaisia haasteita tälle tilastoaineistolle. Mutta mä taidan nyt lopettaa, että voitte esittää kysymyksiä. Ja tässä on näitä mahdollisia liitteitä, niin näitä tai näitä referenssejä, niin sitten löydätte varmaan sieltä julkaistavasta raportista. Mutta voisin antaa tilaisuuden kommenttipuheenvuorolle ja kysymyksille. Kiitos. Arto, otetaan tähän väliin nyt ihan alkuun otinjohtaja Kalle Parkkari on luvannut pitää kommenttipuheenvuoron. Ole hyvä, Kalle, jatketaan sitten yleiskeskustelua. Joo, kiitoksia Mika ja kiitoksia Artolle. Oikein mukava päästä tänne paikalle tässä näin ja myös kuulla Arton esitys tästä näin. Taustallahan tässä aineistossa oli tosiaan, otin onnettomuustietorekisteri kuolemaan johtaneista tieliikenneonnettomuuksista sen verran taustaksi, että perustuu tämmöisten liikenneonnettomuuksien tutkijalautakuntien toimintaan. Meillä on tuommoinen noin 300 oman toimin työn ohella toimivaa jäsentä tuolla kentällä tutkimassa ja valmiudessa tutkimaan onnettomuus monialaisesti aina, kun vakava onnettomuus tapahtuu.
Tämän työn historiaa on alkanut jo vuonna 1968 ja alun perinkin sen tarkoitus on olla liikenneturvallisuuden parantamista. Aikoinaan tämä on lähtenyt ihan tapaustutkimuksesta, että tutkittu yksittäisiä tapauksia ja niiden perusteella tehty yksittäisiä toimenpideparannuksia ja matkan varrella tämä on katsottu yhteiskunnallisesti hyvin tärkeäksi toiminnaksi ja tullut lakisääteiseksi parikymmentä vuotta sitten ja noussut myöskin tämmöiseen peittävään tietomassan keruuseen, eli nykyään tavoitteena on tutkia kaikki kuolemaan johtaneet tiet ja maastoliikenneonnettomuudet Suomessa ja sitä kautta tämä on ikään kuin tilastoinnin jatketta, mutta mahdollistaa myös yksityiskohtaisemman tarkastelun. Ennen kaikkea se mahdollistaa myös tämmöisen tilastollisen analyysin hyödyntämisen tässä aineistossa, mitä tässä on tehty. Ja se on jossain määrin uusi lähestymistapa, jota me ei ole hyödynnetty kovin paljon aiemmin tässä aineistossa. Et sikäli oikein tervetullut avaus tähän näin ja varmasti aiheuttaa meillä hyvin paljon pohtimista ja vähän niin kuin asian syventämistä ja näiden mahdollisuuksien tarkentamista siinä niin. Ja myös, että miten nämä turvallisuustilanteessa tapahtuvat muutokset, miten niitä kannattaa ja voi tulkita ja mitä perusteita niille löytyy, että loistavaa työtä siinä mielessä. Sitten Arto tuossa mainitsikin nämä eri muut tarvittavat taustarekisterit ja aineistot, mitä tästäkin on hyödynnetty varsin laajamittaisesti ja ihan semmoinen huomio tässä on, että Suomessahan on varsin hyvä mahdollisuus tämmöiseen. Täällä on valtava määrä erilaisia rekistereitä ja hyödynnettävissä tutkimustarkoituksia varten ja että niitä yhdistetään ja hyödynnetään samassa yhteydessä, niin erittäin tärkeää myös muistaa kaikilla se, koska se antaa sen vertailukohdan just tähän, jos me tutkitaan onnettomuuksia, sieltä löytyy jotain ilmiöitä, niin mikä se muu. Ja se muu tilanne näyttää sitten, niin hyvä huomioida, että on vertailukohtaa ja taustatietoa. Tässä vuosien varrella onnettomuustutkinnassa meillä on opittu, että vakavien onnettomuuksien taustalla vaikuttaa tyypillisesti monia erilaisia tekijöitä. Ja meillä on puhuttu tämmöistä riskikasaumamallista, mikä sitten kun riittävän paljon taustatekijöitä yhdessä onnettomuudessa on, ne saattaa olla eri tasoisia, mutta niistä sitten ne mahdollistavat yhdessä tämmöisen vakavan onnettomuuden synnyn ja paljolti siltä lähtökohdasta on näitä tarkasteltu meillä aineistoja. Toisaalta kun mietitään erilaisia toimenpiteitä, mitä sitten tulisi tehdä liikenneturvallisuudessa, niin tyypillisesti silloin puhutaan taas yksittäisistä toimenpiteistä, mitä pitäisi tehdä, mikä sen vaikutus on ja miten se parantaa liikenneturvallisuutta. Niin tähänkin tutkimukseen on tosiaan hyvin sitten valittu näitä rajattua ongelmia, just nämä tarkasteltu ikää, hyvin ajankohtainen asia tällä hetkellä. Juuri tulin eduskunnasta ajokorttilain uudistuksen tiimoilta tässä näin, missä kuljettajan ikää tarkastellaan. Päihteet on jatkuva ongelma liikenteessä ja hyvä katsoa tätä alkoholia tässä, mikä sen merkitys on. Ja tämäkin antaa tukea niille toimenpiteille, mitä pitäisi tehdä. Ylinopeusauton vuosimalli, kaikki semmoisia asioita, mihin yksittäin myös pitäisi pyrkiä tunnistamaan. Ja tietenkin tässä on jouduttu tekemään varmasti raakoja valintoja, että miten sitten pystyy siivoamaan tämän yksittäisen tekijän merkitsevyys tässä näin tilanteessa, mutta hyvin tarpeellisia nämä rajaukset, mitä tehty. Ja tulokset pitkälti vahvistaa näitä vanhoja käsityksiä. Kiitos siitä, hyvä, olemme olleet ehkä oikealla jäljellä aikaisemmin, mutta sanon nimenomaan, että vahvistaa, koska nämä tarvitsevat perusteluita ennen kaikkea edelleen. Erilaiset toimenpiteet, tämä vahvistus on tärkeää, koska aina pystytään heittämään jonkinnäköisiä epäilyjä, että onko tällä lapsella merkitystä vai eikö, niin erilaiset tarkastelutavat, mitkä antaa samanlaisia tuloksia, niin vahvistaa myös sitten niitä oikeiden toimenpiteiden parantamismahdollisuuksia. Ja myös, että tarkastellaan vähän erityyppisiä asioita, mitä tässäkin on otettu, toisaalta ajoneuvotekniikkaa, toisaalta edelleen sitä kuljettajan merkitystä onnettomuuksista, mikä on. Vielä tässä automaattiautoja odotellessa, niin kuljettajan osuus on hyvin merkittävä tässä onnettomuuksien synnyssä ja ennen kaikkea näissä toimenpiteissä, mitä pitäisi tehdä. Tässä oli myös huomioitu tutkimuksen aikana, että kuolemaanjohtaneiden onnettomuuksien taustalla vaikuttaa entistä enemmän, entistä suuremmassa osassa niistä niin joku vahva yksittäinen taustatekijä, mitä tuossa lopussa tulikin taulukossa, on näitä sairauskohtauksia, itsetuhoisuutta
tämän tyyppistä. Ja muut tämmöiset niin sanotut perinteiset ilmiöt tuntuvat olevan harvalukuisempia koko ajan, koska tietenkin toimenpiteitä pyritään tekemään turvallisuuden parantamiseksi. Just on julkaistu uusi kansallinen liikenneturvallisuusstrategia, jossa tavoitteena on puolittaa tieliikennekuolemat ja vakavat vammautumiset vuoteen 2030 mennessä. Paljon tavoittelemisen arvoinen asia, mutta toki sitten aiheuttaa tiettyjä haasteita tutkijoille, kun mietitään tilastollista merkitsevyyttä, kun tämä aineiston koko pienenee. Että kaksipiippunen juttu sillä tavalla, että halutaan tietenkin turvallisuutta parantaa, mutta tilastollisen tarkastelun mahdollisuudet tavallaan vähenee siinä. Mutta se toisaalta mahdollistaa meillä sitten myös toiminnan laajentamista, ja me ollaankin käynnistetty tässä tiedonkirjoa myös vakavaa vammautumiseen johtaneista onnettomuuksista, mistä pyritään hyödyntämään näitä oppeja tästä näin kuolemaan johtaneiden onnettomuuksien tutkinnasta. Toki sen massan suhteen, onnettomuuksien lukumäärän suhteen, niin mietitään käytettävissä olevia resursseja, ei pystytä yhtä syvälle menemään näissä tapaustutkinnoissa, mutta pyritään hyödyntämään näitä samoja periaatteita ja etsimään näitä taustalla vaikuttavia tekijöitä myös mahdollisuuksien mukaan näistä vakavaan vammautumiseen johtaneista onnettomuuksista. Tämmöisikin, mitä tässä oli, ajoneuvon ikää, pystytään tarkastelemaan päihteiden osuutta, kuljettajien ikää, mahdollisesti ylinopeutta myös arvioimaan toivottavasti jossain vaiheessa. Ja se, kun puhutaan vakavista onnettomuuksista, yhteiskunnallinen merkittävyys on edelleen tärkeä siinä, ja suurempi lukumäärä mahdollistaa sitten luotettavammat tilastolliset tarkastelut, että sikälikin että tämmöinen analyysitapa mahdollistaisi jatkossa ehkä vielä herkempien ilmiöiden löytämisen sieltä taustalta. Ja mitä sitten näitä kausaalisuutta puhuitkin tuossa, että aiheuttaa haasteita tuossa sen kausaalisuuden merkityksen pohtiminen siinä, kun miettii näitä tilastollisesta tarkastelusta tulevia ilmiöitä ja miten niitä valitsee, mutta toisaalta se antaa ehkä vähän myös haasteita tuonne aineistojen tarkastelu silläkin osalta, kun tässä tilastollisessa tarkastelussa löytyy jotakin kenties pohdittavia kausaalisuhteita, niin näissä kokonaisuuksissa, tärkeissä kokonaisuuksissa, mitä on löytänyt, niin on sitten mahdollisuus tutkijoiden lähteä pohtimaan niitä kausaalisuhteita myös tarkemminkin, mitä siellä kaikkia taustalla liikkuu. Että aikaisemmissa tutkimuksissa niitä on varmasti tarkasteltu jonkun verran, ja tarvetta edelleenkin on, kun miettii tehtäviä toimenpiteitä, että viime kädessähän tässä pyritään hakemaan, että millä toimenpiteillä saadaan liikenneturvallisuutta parannettua ja mihin nämä vähenevät resurssit pitäisi kohdistaa. Ja tämä tutkimus, mitä tässä Arto esittelit, niin antaa varmasti meille entistä enemmän eväitä käyttää vahvemmin näitä tilastollisia työkaluja myös jatkossa näiden vakavien onnettomuuksien tutkinnassa, puhutaan kuolemista tai sitten näistä toivottavasti jatkossa myös vakavasti vammautumiseen johtaneista onnettomuuksista ja ennen kaikkea niiden turvallisuuden parannustoimenpiteiden kohdentamisessa, mitä tässä tarvitaan tässä jatkossakin. Että kiitos paljon ja jätän tässä muidenkin kysymyksille tilaa. Tässä näin, kiitoksia. Joo, kiitos myös Kalle. Nyt olisi sitten mahdollisuus kysyä tutkijalta, kommentoida, herättää ajatuksia. Olkaa hyvät. No, Arno, täällä olisin sinulta kysynyt, että onko tämmöistä vastaavanlaista niin kuin kansainvälistä tutkimusta tehty muissa maissa, kun tuli vaan mieleen tämmöisessä hataraa tilastotietoa, että Suomessa kaiken kaikkiaan vakavia liikenneonnettomuuksia sattuisi enemmän kuin esimerkiksi Ruotsissa. Ja se voi olla tämmöinen niin kuin liikennekulttuuriasiakin, mutta onko tämmöistä alkoholia tutkittu muissa tällä tyylillä, että onko sulla tietoa? No joo, kyllähän sitä on niin kuin tutkittu erilaisiin menetelmiin ja myös tämän tapainen lähestymistapa on ollut esimerkiksi tuolla Yhdysvalloissa on tehty semmoisia sarja erilaisia tutkimuksia, että jossa on toisaalta ollut käytettävissä tämmöinen aineisto kuolemaan johtaneista liikenneonnettomuuksista ja sitten toisaalta niitä on yhdistetty tämmöisiin tienvarsikyselyihin, jossa on toisaalta tutkittu niiden ihmisten
esimerkiksi alkoholin tai siis niin kuin puhalutettu, mutta sen lisäksi tehty tämmöistä haastattelututkimusta, niin kyllä tämmöisiä on tehty, mutta sillä lailla, että ihan tarkalleen sama tutkimusasetelma ja samantyyppiset tiet olisi kysymyksessä, niin ihan semmoista tarkkaa vastaavuutta ei kuitenkaan saa. Ja sitten on tehty myös sellaisia tutkimuksia, tämmöisiä niin sanottuja, mitä mainitsinkin, tapausverrokkitutkimuksia. Ja jotkut niistä kaikkein ensimmäisistä tutkimuksista oli nimenomaan tämmöisiä tapausverrokkitutkimuksia. Että esimerkiksi kun joku liikenneonnettomuus tapahtui, niin sitten ihan siinä samassa paikassa sitten myöhemmin pysäytettiin autoilijoita. Siis niin kuin samaan kellonaikaan suurin piirtein ja samana viikonpäivänä ja niin kuin mahdollisimman samanlaisissa olosuhteissa. Ja sitten tehtiin jonkinlaisia kyselyitä ja selvitettiin veren alkoholipitoisuus ja tällaista, että niin kuin nimenomaan näiden taustatekijöiden tai sekoittavien tekijöiden vaikutuksen eliminoimiseksi. Mutta tosiaankin näissä oli se, että tosiaan, että kun ylipäätänsä tutkittiin onnettomuuksia, niin ne riskisuhteet on huomattavasti alhaisempia, mutta että sitten mitä vakavampiin onnettomuuksiin mennään, niin sen suuremmat ne riskisuhteet sitten yleensä on niin kuin tämmöisinä numeerisina arvoina. Launchista kysymys. Joo, työtapaturmassa niin voidaan tehdä vähennys päivärahasta, jos niin alkoholi on pääasiallinen syy. Missä kohdassa tulee pääasiallisuus näillä riskisuhteilla kyseeseen, jos muita syitä ei ole näytettävissä? Onko se 0,5 promille, jolloin se oli 10-kertainen promille, jossa se on 100-kertainen? Se kuulostaisi siltä, että se voisi alkaa riittää. Joo, ihan hyvä kysymys, että tosiaan, että kyllä tämä saattaa olla, siis tässä oli aika paljon semmoisia tapauksia, että myös, että missä oli tämmöistä niin kuin sekakäyttöä, että oli jotain huumeita veressä tai sitten oli ajokykyyn mahdollisesti vaikuttavia lääkkeitä. Mutta tosiaan, kun mä laskin näitä riskisuhteita, niin mä poistin tällaiset tapaukset. Ja sitten poistin myös sellaiset tapaukset, missä oli todettu niin kuin itsemurha. Mutta kyllä näissä, niin kuin, ainakin mitenkä oli päätellyt tämä tutkijalautakunta, niin kyllä niissä yleensä, niin, tai ainakin siinä mielessä, että kun oli vähänkin alkoholia veressä, niin yleensä se tutkijalautakunta oli päätynyt siihen, että kyseessä oli sen onnettomuuden aiheuttaja. Mä haluan myös kommentoida, että me täällä lähitilaisuudessa tauolla vähän tästä asiasta keskusteltiin oikeastaan Arnonkin suuntaan sitä, että kun meillä on tosiaan tässä tytävakuutuksessa se syy-yhteyden vaatimuksesta haetaan just, että viimeisen asti sitä syy-yhteyttä ja sitten Arnonkin tutkimuksessa todettiin, että se liikennepuolella on paljon selkeämpi, että on niin kuin varmasti niin kuin tieteelliseen tutkimukseen perustuvat rajat, että on vaan todettu, että 0,5 on sellainen raja, että sitten se on jo rangaistavaa, että eikö se voisi ja pitäisikö se olla tälläkin puolella tämä sama. Ja tämä on ihan aiheellinen kysymys, kun tämmöistä evidenssiä löytyy, niin päästäisiin niin kuin tämmöisestäkin linjanvedosta sitten. Ero, mutta toisaalta sitten just se, mihin taas Arnokin viittasi, että kun tämä on niin kuin sosiaalivakuuttamista, että se on arvo sinänsä myöskin se, että siitä ei niin kuin tämmöisen kohtuullisuuden nimissä sitten taas rangaistaisi ikään kuin kohtuuttomasti asian osasta taikka sitten hänen perhettään vaikassa tapauksessa. Ymmärrän, että tämä on niin kuin erinomaisen hyvä kysymys, mutta että ehkä tutkija on tässä joutunut niin kuin ottamaan poliittisesti jopa kantaa vähän, että mihinkä se raja vedetään. Sitten täällä oli joku kommentti sitten chatin puolella ilmeisesti. Joo, ETK:sta Kimmo Kontio kysyi, onko vertailua, miten alkolukkojen asentaminen tai nopeusrajoittimet voisivat parantaa turvallisuutta vai menisivätkö rahat enemmän hukkaan?
teknisesti olisivat kai mahdollisia? No mä en ihan varmaksi muista, että onko Otissa tehty tämmöistä tutkimusta, että ehkä Kalle Parkkari saattaisi tietää paremmin. No Otissa ei ole suoraan tehty tuollaista tutkimusta, mutta aineistot on toki käytettävissä tuollaisia tutkimuksia varten. Ja Traficom on tuossa selvittänyt alkolukkojen käyttöönottoa niin kuin aika pitkältä ajalta ja on väläytelty niitä alkolukon voimakkaampaa käyttöönottoa just näiden rattijuopumusonnettomuuksien vähentämiseen, mutta myös tunnistettu siellä ainakin, että sieltä tulee aika suuria kustannuksia tällä hetkellä niiden käyttöönotosta, asentamisesta sekä käytöstä. Että se olisi hyvin tehokas tapa ehkäistä onnettomuuksia, mutta jotkut tahot ainakin ovat pitäneet sitä hieman kalliina. Tuo keskustelu jossain määrin jatkuu vielä, että alkoholi on suuri ongelma liikenteessä ja alkolukuilla päästäisiin hyvin suuri osa niistä onnettomuuksista vähentämään. Ja toivottavasti niitä pystyttäisiin lisäämään. Tällä hetkellä se lisääminen on toivottu tulevan tuolta ennen kaikkea vapaaehtoisen käytön osalta, on sitten terveysperusteinen alkolukko tai sitten onnettomuuksien perusteella määrättyä. Ja meillä ainakin valitettavasti tutkinnossa näkyy, että suuri osa alkoholionnettomuuksien aiheuttajista, kuolemanjohtajien onnettomuuksien aiheuttajista on sitten myös toistaneet tätä rattijuopumusta, että joka olisi semmoinen merkki, että alkolukolla olisi tämmöinenkin pystytty välttämään, jos esimerkiksi ensimmäisen rattijuopumuksen jälkeen määrättäisiin alkolukko pakolliseksi. Mutta tällä hetkellä se ei ole ainakaan laajaa käyttöön tullut. Ja nopeuden rajoittimet on taas sitten uudempi ilmiö, ja tuolla eurooppalaistutkimuksessa on tätä älykästä nopeuden rajoittamista tuotu esille, ja pyritään saamaan sitä uusiin ajoneuvoihin pakolliseksi tämmöisiä ISA-järjestelmiä. Tässäkin Arto tutki tätä ajoneuvon ikää ja sen vaikutuksia onnettomuuksiin, ja varmaan havaitsit, että tämä ajoneuvokanta on Suomessa näissä kuolemanjohtaneissa onnettomuuksissa hyvin vanhaa, että jos miettii, että nyt älykkäät nopeudenrajoitusjärjestelmät otetaan käyttöön, niin mitäs tässä arvioisi sitten, että 2040 tai jotakin alkaisi ehkä vaikutukset näkyy voimakkaasti siinä, niin ehkä hieman nopeammin, mutta valitettavasti ne tulee vähän hitaasti nämä uuden ajoneuvotekniikan vaikutukset sitten uusi tekniikoissa täällä tällä hetkellä ainakin tällä ajoneuvokannan iällä näkyviin. Tässä tulee ihan jatkona mieleen semmoinen, että millaisia mahdollisuuksia avaa tämmöisen älykellojen, rannekkeiden ja sormusten datan integroiminen läheisyystunnistimella sen ajolaitteiston kanssa. Pysyttäisiin tähän väsymyksen ja sairaskohtausmahdollisuuteen myös puuttuu, ainakin niin, että se ajoneuvo varoittaa kuljettajaa. Joo, ehkä tuon sen verran, että noita on tuossa jotkut autotehtaat käsittääkseni tutkinutkin, että vastaavanlaisia tekniikoita ovat yrittäneet integroida näihin ajoneuvoihin sitten, että jos ei kyllä lähe tämmöistä sormusta tai vastaavaa olisikaan, niin ajoneuvossakin olisi näitä tunnistavia järjestelmiä, että tämmöisiäkin kokeillaan. Joo, ja sitten niitä pitäisi muistaa myöskin kytkeä päälle. Mullakin on Volkkarissa väsymyksen tunnisti, mutta kytkeytys sen pois. Liian usein häly. Kyllä se kahvi siinä sitten tarkoittaa sitä, että pitäisi pitää taukoa, eikä ottaa siitä niin vierestä sitten mukitellinen sitä kahvia lisää, että milloin se tauon pitäminen saataisiin tehokkaampi siinä olla sitten. Joo, kiitoksia tosiaan Artolle vielä tästä ja Otille tosiaan siitä, että alkuperäisenä on ollut tässä niin tosiaan aktiivisena käynnistäjänä tälle hommalle. Ja niin kuin tuossa alkuun totesin, niin tämä kiinnostaa jo ihan niin kuin menetelmäpuolellakin meitä erityisen paljon, että vastaamaan meidän ehdottomasti pitäisi tehdä. Ja ei ainakaan tämän puheenvuoron jälkeen tullut sellaista oloa, että noin pitäisi käyttää ajatusta tässä päinvastoin. Että täällä on ylipäätänsä, kun puhutaan tämmöistä riskiperusteisesta vakuuttamisesta ja riskitekijöistä, niin tämmöinen pitäisi kiinnostaa meitä kaikkia, että tämmöinen syvällisempi ymmärrys niin kuin siitä riskin dynamiikasta, niin miten ne vuorovaikutussuhteet siellä toimii ja just näitä, niin kuin mitä nyt raapastiin tässä hyvin käytännönläheisesti. Kiitos siitä Artolle, että saisin sen kääntää kansan kielelle niin kuin tämän kohtuullisenkin hyvin, että miten ne niin kuin menee ja
nämä vuorovaikutussuhteet ja just se sen mallintaminen saadaan niin kuin sinänsä niin kuin aika loogisesti valideille lähtöoletuksille niin kuin tämmöistä evidenssiä, jonka niin kuin, joka voidaan niin kuin osoittaa matemaattisestikin. Niin, semmoistahan me tarvitaan. Ja jos koskaan ei tietenkään varmaan päästä sellaiseen, että ainakaan sosiaalivaikuttamisessa voitaisiin esimerkiksi ajatella, että tämmöiset olisi mitään tariffitekijöitä, niin vähintäänkin se niin kuin vahingontorjunnan suuntaamisen kannalta, mitä tässäkin on haettu, niin on tärkeää tietoa, mutta myöskin sitten mahdollisesti tämmöisten insentiivien kehittämiseen. Tässä herää mieleen niin kuin sellainen vakuutusjärjestelmän yhteiskunnallinenkin rooli siinä niin kuin insentiivinä toimintaa niin kuin, aiheuttavana tai tukevana niin kuin toimijana, että jos me ajatellaan vaikka päihteiden käyttöä, että vähintään päästäisiin siitä pois, että tämä nyt ei ainakaan tukisi niin kuin ikään kuin päihteiden käyttöä niin työpaikalla tai liikenteessä, että pikemminkin se rankaisisi sitä enemmän ja ehkä tehokkaammin, jos viitataan tuohon Arnon johtopäätöksiin. Siellä oli joku kommentti vielä. Täällä oli puheenvuoropyyntökin, mutta okay. Ensin oli kommentti. Kimmo kiittää vastauksista lisäyksellä, että kenties 2040 kaikki ajaa jo fillarilla. Ja sitten Holopaisen Arjalla on siellä viittaus. Ole hyvä. Kiitoksia. Joo, Ari Holopainen Otista. Todella mun mielestä mielenkiintoinen ja kuten Mikakin tässä sanoi, niin hyvät menetelmät. Ja mielenkiintoista, kun käytetty erilaisia näitä aineistoja. Ja tässä olisi moneenkin kansainväliseen niin kuin tutkimukseen tai artikkeliin niin kuin aiheita. Ja sitten mulla oli sellainen kysymys, että suhteutit sä sit, kun sä käsittelit sitä ikää, niin esimerkiksi vaikka ajokorttien määrää? No sitä mä en käyttänyt, eli pyrin vaan niin kuin niin kuin mä arvioin tätä niin kuin taustatietona tää eri henkilöiden niin kuin sitä liikennesuoritetta, että kuinka suuri osuus niistä ajetuista kilometreistä niin on sitten aiheutuu tai jakautuu eri ikäisille henkilöille, niin ajattelin, että se parhaiten kuvaa sitä liikennesuoritetta, että ajokorttien määrää en siinä ottanut huomioon. Joo, toihan oli tosi hyvä toi niin kuin sinne ajokilometrien määrään sitten. Joo, kiitoksia kovasti. Ei sen kummempaa sitten.